Tervetuloa mukaan seuraamaan uudemman keskustalaisten järjestämää ympäristöiltaa, tapahtumaa, jota tukee myöskin järjestelyistä Espoon keskustan kuntayhdistys. Mun nimi on Susanna Tiirikainen ja tarkempana teemana meillä on tänään vesi. On tarkoitus keskustella vesistöjen ja pohjavesien tilanteesta erityisesti kaivos- ja akkuteollisuuden uhkien osalta. Ja erityisesti keskitytään siihen, mitä asioille pitäisi tehdä ja millaisia mahdollisia ympäristöasioiden riittävän huomioinnin ja asianmukaisen toteutumisen keinoja meillä on käytössä. Sitten päästetään meidän asiantuntijat puhumaan, eli teillä on jokaisella omat mikrofonit siellä. Tehdään näin, että mä kerron lyhyesti, ketä te olette, ja sitten te voitte itse käyttää tämmöisen pienen esittelyavauspuheenvuoron. Tässäkin päästään sitten siitä jatkamaan keskustelua. Eli aloitetaan vaikka Vesasta. Kansanedustaja, ympäristövaliokunnan jäsen Vesa Kallio, maa- ja metsätaloustieteiden maisteri ja paljon muuta. Kerro vähän vielä lisää, missä kaikessa olet mukana. Joo, kiitos ja kiitos kutsusta tänne. Käytit termiä asiantuntija, niin en mä tiedä, onko mä nyt asiantuntija. On Kaakkois-Suomen vaalipiiristä Mikkelin Anttolassa asutaan Kangasniemeltä syntyisin, eli Vesijärvi Suomesta, eli vedet on ollut aina lähellä ja kotona ikkunasta Saimaa näkyy. Ja MTK:lla tehnyt työuran, ollut maanviljelijä, metsänomistaja edelleen ja MTK:lla yli 20 vuotta MTK Etelä-Savon toiminnanjohtaja. Nämä vesiasiat tuli tutuksi siellä tietysti maatalouden ja myös metsätalouden näkökulmasta ja muun muassa vesipuitedirektiivityössä ollut siltä alusta asti mukana. Ja politiikan ulkopuolelta yllätin itsenikin, että on nyt kansanedustaja. Muista, kun kysyttiin ehdokkaaksi, laitoin vaimolle WhatsApp-viestin, tämmöinen kysymys tuli, niin se vaan vastasi lakonisesti ja lyhyesti, että sinusta tulisi hyvä kansanedustaja, ja se oli sitten siinä. No, pari äänestäjäkin tietysti tarvittiin muitakin. No, näitä onneksi löytyi, ja nyt sä olet siellä ympäristövaliokunnassa sitten vaikuttamassa, niin minkälaisia asioita siellä on tällä hetkellä nyt työn alla? Minkälaista ympäristölainsäädäntöä meillä on, ja minkälaisia kehityshankkeita on niin kuin käynnissä? No, tässä on oppinut reilussa vuodessa sen, että eduskuntalaitos on loppujen lopuksi aika yksinkertainen se mekanismi, eli eduskunta käsittelee ja valiokunnat käsittelee niitä asioita, mitä hallitus tuo esityksiä, joko omaa lainsäädäntöä, lainsäädännön muutoksia tai sitten Euroopan unioniin liittyviä asioita. Eli jos hallitukselta ei tule esityksiä, niin ei meillä oikeastaan ole mitä käsitelläkään. Ja aika vähän on esityksiä, että joitain jätelakiin liittyviä, mutta ihan suoraan vesien suojeluun niin on aika vähäistä. Osalta varmaan johtuu siitä, että ympäristöministeriön budjetistahan leikattiin noin 1/3 pois, että hallitusohjelmassakaan ei kovin paljon ole sinne toimenpiteitä. EU-asiat on sitten semmoisia, joita tulee aina, mutta tällä hetkellä niitäkin, että varsin hiljainen on nyt tämä hetki, mutta voi olla, että tahti tästä kiihtyy. Sellainen, oikeastaan 3 tärkeää opusta on hallitusohjelma, sitten on aina talousarvio ja sitten on vuosittain annettava tai aina istuntokausittain annettava lainsäädäntösuunnitelma. Ja jos ei ole joku asia hallitusohjelmassa, niin ei se tule silloin myöskään. Aika epätodennäköistä, että sellaista asiaa tulisi käsittelyyn, ja lainsäädäntösuunnitelmassa on aika hiljaista tällä hetkellä. Kyseessä on siis Suomen kaikkein aikoin suurin sulfaattipäästö ja myös suurin ja myös kaikkein väkevin, mitä löytyy. Ja sitten siellä on myös kobolttia, alumiinia ja muita päästöjä. Niin sitten me ajateltiin, että nyt koko Suomen pitää saada tietää, että meillä on tämmöistä uutta teollisuutta, mitkä tulee käyttämään siis kaatopaikkana Itämerta. Ja tämä Haminan keissihän ei ole siis ainoa, tämän lisäksi on myös hanke Kokkolassa, missä on sitten päässyt itse vielä jopa suuremmat kuin tästä Haminan tehtaasta. Niin me Puhtaanveden puolesta ry:ssä ja Suomen luonnonsuojeluliiton Kaakkoiskymen yhdistyksen kanssa laadittiin tämmöinen adressi, minkä otsikko oli Itämeri ei ole akkuteollisuuden kaatopaikka. Ja tämä adressi lähti leveämään todella vauhdikkaasti, että puolestatoista kuukaudessa me saatiin yhteensä se oli jotain 68 000 yli allekirjoitusta. Tuossa me käytetään 67 000 yli nimeä. Ja sitten me saatiin erilaisia kommentteja, niin niitä oli tyyliin siis useita tuhansia. Ja tämä adressi luovutettiin sitten viime huhtikuussa ympäristöministerille ja omistajaohjausministerille.
Ja sitten tämä liitettiin myös tuohon valitukseen, mikä meni Vaasan hallinto-oikeuteen. Eli siitä Vaasan hallinto-oikeuteen tästä ympäristöluvasta valitti yhteensä siis 12 eri tahoa. Niin 12 valitusta se on tosi paljon niin kuin yhdestä ympäristöluvasta. Mutta tosissaan tämän adressin kautta sitten monet somevaikuttajat ja tämmöiset influencerit lähti meitä tukemaan ja jakamaan tätä. Ja mä näkisin, että niin kuin tämän adressin kautta sit se tavallaan ylitettiin uutiskynnys myös sitten niin kuin valtakunnan niin kuin tämmöisiin perinteisiin medioihin. Kyllä joo, se tapahtui hyvin nopeasti silloin viime talvena tämä asia. Sitten voidaan siirtyä seuraavaan, eli meillä on paikalla täällä kaivosasiantuntija, tiivisrakenneasiantuntija ja diplomi-insinööri, eikö niin, Peter Brandt? Joo, kiitoksia kutsusta tänne. Tosiaan mä en itse ole poliitikko, vaan mä oon insinööri ja yrittäjä ja itse asiassa teollisuuden kannattaja, teollisuusmies. Ja niin kuin Outi vähän tuossa sanoi, niin Suomihan tarvitsee teollisuutta ja varsinkin tietysti koko Suomi niin kuin laajasti. Maaseutu tarvitsee yrittäjyyttä ja teollisuutta ja sillä tavalla kun ajatellaan, niin akkuteollisuus, no ehkä enemmän vielä kaivosteollisuus, niin tuo työpaikkoja ja sehän on hieno juttu, se on fantastinen juttu monille paikkakunnille, nyt lähinnä tässä alkuvaiheessa varmaan siellä Lapissa ja se on hieno asia. Itse olen tehnyt niin kuin urani teollisuuden kanssa lähinnä. Minulla on 2 aluetta ollut. Toinen on ollut siltoja. Me rakennettiin siltoja. Meillä on ollut konepaja Pohjanmaalla ja rakennettu siltoja. Toinen osa-alue oli tiivisrakenteet. Ja me ollaan tehty niin kuin kaatopaikoille pohjaveden suojausta varten ohjeet. Aikanaan se lähti liikkeelle EU:n yhdyskuntajätedirektiivistä, joka Suomessa niin kuin implementoitiin valtioneuvoston päätöksellä vuonna 2007. Ja silloin tehtiin niin kuin ohjeet, joiden niin kuin perusperiaate oli se, että kaatopaikoilta ja niiden jätealueilta ei valu mitään ympäristöä. Nolla. Teknologia oli sellainen. Ja jos tässä katsoo Espoota, meillähän on yksi Pohjois-Euroopan suurimpia kaatopaikkoja, MS-sua tuossa ihan kulman takana. Ne rakenteet on tehty ihan viimeisen päälle. Pohjarakenteet, pintarakenteet, sieltä ei mene mitään ulos. Ja siellä mitataan jatkuvasti, sieltä ei todellakaan mene mitään ulos. No, sitten kun tämä kaatopaikka tavallaan markkinat täyttyi siinä, kun saatiin ne tehdyksi ne kaikki kaatopaikat koko maassa. Okei, vanhoja kaatopaikkoja ei enää uusittu, kun niitä pohjarakenteet on vaikea uusia, ei niitä voi jätteitä nostaa ylös, vaan laittaa pohjaan uudet rakenteet, mutta ne saatiin tehdyksi ja sitten tehtiin sulkeminen samalla tavalla erinomaisella teknologialla, että sieltä ei niin kuin lisää tule kuormaa sille. No sitten tämä markkina kun loppui, niin alkoi tavallaan kaivokset ja teollisuuden jätealueet. Ja itse olin mukana ensimmäinen niin kuin tavallaan shokkihoito, oli Kittilän kaivos tuolla Levin lähellä, Suurikuusikossa, ja joka alun perin oli rakenteet oli otettu sieltä yhdyskuntajätteiden rakenteista, eli vaarallisen jätteen kaatopaikan rakenteet, ne muutettiin ilman mineraalista tiivistettä olevaksi moreeniksi, paikalla olevaksi moreeniksi ja kattohuopa läiskättiin siihen päälle ja 12 metriä nestepainetta, kun tuossa MS-suon kaatopaikalla se nestepaine on 30 senttiä. Et voi kuvitella, että minkälainen se ero siinä tavallaan on. Tämä oli sellainen herätys mulle ja munhan piti olla aika hiljaa siinä vaiheessa, koska mä olin mukana niin kuin tässä bisneksessä, me myytiin tiivisrakenteita, me suunniteltiin niitä, niin ei voinut mitään oikeastaan kertoa. Mutta siinä vaiheessa, kun mä poistuin niin kuin alalta vuonna 2019, niin tapasin ihmisiä, jotka oli tässä ja lähinnä niin kuin kansalaisjärjestöjä, ja he sitten pyysi niin kuin mua mukaan niin kuin kertomaan näistä asioista ja sillä tiellä olet. Mä toimin täysin pro bono ja enkä ota rahaa mistään, vaan on ollut mukana niin kuin vapaaehtoisena tässä hommassa. Mutta tosiaan haluaisin painottaa vielä sitä, kun nämä asiat voidaan niin kuin tehdä kunnolla, niin se on käsittämätöntä, miksi niitä ei tehdä kunnolla. Meidän ongelmahan Suomessa on se, että jos otatte kaivinkoneen, en tiedä kuinka monella on kaivinkone, mulla on kyllä yksi itsellä, niin että jos kaivaa mistä tahansa Suomesta, lyö kuokan maahan ja vetää 5 metrin montu, niin tulee vettä. Ihan mistä vaan. Ja
nyt kaivosteollisuus kertoo, että meillähän on lainsäädäntö, varmaan puhutaan siitä pikkasen myöhemmin, mutta että pohjavettä ei saa pilata. Mutta jos ei se ole luokiteltu, niin sitä saa kuulemma pilata. Mutta meillä on joka paikassa pohjavesi, sitten meillä on monta järveä, meillä oli satoja tuhansia järviä, jotka on matalia, meillä on jokia ja sitten meillä on gravitaatio, eli maan vetovoima. Niin se pikkuhiljaa valuttaa ne jätteet eteenpäin jokien sedimentteihin, järvien sedimentteihin, kaloihin ja ihmiseen ja lopulta mereen. Ja vaikea on ymmärtää, että miksi tätä ei tehdä kunnolla. Että semmoinen, mä lopetan kohta, kyllä mä oon kova puhumaan muuten. Semmoinen yksityiskohta on se, että silloin kun oli näitä vuotoja ja oli näitä ensimmäiset nämä Talvivaaran vuodot, jotka johtu varmaan osaamattomuudesta, niin siellähän oli Oulun yliopisto, Hannele tietää, muistaa sen, niin käynnistettiin sitä niin kuin tavallaan selvitystä altaista. Hannele oli varmaan mukana käynnistämässä, ja Oulun yliopistossakin todettiin, että pitää tehdä ohjeet ympäristörakenteille. No sitten 2019, oli 2016, 2019 tuli rahoitus, ja ohjeiden piti olla valmis 2020. Nyt me eletään vuotta 2024. Arvatkaa, onko ohjeet valmiit? Yleisöstä tuli kommentti, että on tietysti, mutta näin ei ehkä taida olla. On tosiaan erikoista, että jos ohjeistukset ei ole kunnossa ja yritysten voidaan niin kuin ajatella, että he toimii lakien sallimissa rajoissa, niin kuin tässä akkumateriaalitehtaassakin, että kun kerran ympäristöluvan sai, niin silloin periaatteessa kaikki olemassa olevat vaaditut kriteerithän pitää täyttyä, että sen voi saada, eikö näin? No, mites mä tuohon vastaisin? Siis oikeastaan on paljon asioita, mikä puhutaan tässä vihreässä siirtymässä, jos puhutaan nyt niin sekä kaivoksista kuin nyt siis akkumateriaalitehtaista, niin siis Suomen lainsäädäntö ei ole siis ajan tasalla tällä hetkellä. Esimerkiksi me puhutaan vaikka nyt näistä päästöistä, mitkä tulee niin päästöistä vesistöihin, niin kaivoksista kuin akkumateriaalitehtaasta, niin esimerkiksi sulfaatti, mikä on merkittävä päästö niin akkumateriaalitehtaasta kuin myös kaivoksista, niin esimerkiksi sille puuttuu edelleen siis raja-arvolainsäädännöstä. Eli tämmöinen asetus, mitä käytetään paljon ympäristölupien pohjana, on tämmöinen pintavesille vaarallisten aineiden asetus, niin se asetus on Suomessa vuodelta 2006. Eli se on niin kuin täysi-ikäinen jo iältään. Eli tavallaan se, että se on niin kuin meillä on niin kuin hyvin vanhentunutta lainsäädäntöä. Sitten esimerkiksi tosi merkittävä epäpuhtaus kaivoksista on tämmöinen xantaatti. Se on tämmöinen niin kuin vesieliöille vaarallinen kemikaali. Siltä puuttuu raja-arvo. Nämä molemmat aineet, mitä mä mainitsin, niin yritän vähän tälleen kansantajuista, että mennä liian yksityiskohtiin, niin esimerkiksi Suomen ympäristökeskus on esittänyt lukuisia muutoksia tähän pintavesille vaarallisten aineiden asetukseen, ja siitä on julkaistu iso raportti, ja esimerkiksi ympäristökeskus esittää, että sekä sulfaatille että xantaateille pitäisi säätää siis raja-arvo, mutta ei sitä ole. Sitä ei ole, joten se johtaa siihen, että nyt meillä on muitakin puutteita. Yksi keskeinen puute on toi, mitä Peter sanoi, että esimerkiksi ne kaivosten pohjarakenteille ei ole vaatimuksia, että miten ehkäistään ne päästöt sinne pohjavesiin. Eli meillä on siis väitän, että meidän on puutteellista lainsäädäntöä. Vesa voisi kommentoida, oletko samaa mieltä. Ja se mahdollistaa sen, että meillä on siis uutta teollisuutta, hyvin erilaista, mitä meillä on ollut aikaisemmin, ja tällä hetkellä meidän lainsäädäntö ei ole ajan tasalle, ja sitten se tavallaan mahdollistaa siihen, että me voidaan lain puitteissa voi tehdä minun mielestäni ympäristöä pilaavia asioita. Kyllä, eli teollisuus ja kaivosteollisuus, akkumateriaaliteollisuus, monenlainen teollisuus on kehittynyt tässä ajassa niin paljon, että lainsäädäntö ei ole pysynyt perässä. Niin, olisi tietysti Vesa molemmat. Ihan lyhyesti vaan, niin tietysti jos katsoo lainsäädäntöä niin kuin kaivannaisjätteiden osalta, niin meillähän on luonnonsuojelulainen kaivannaisjäteasetus, ja siellä 7. pykälä, joka kertoo sillä tavalla, että kaivannaisjätteestä ei saa aiheutua mitään ympäristön pilaamista tai edes sen vaaraa. Niin tätähän rikotaan ihan jokaisella kaivoksella. Ja suurin piirtein nauraa sille asetukselle. Toisaalta taas sitten, kun sanotaan monta kertaa, että meidän pitäisi saada uusi lainsäädäntö. Meillä on olemassa oleva, meillä on vesipuitedirektiivi, meillä on vesilaki, meillä on pohjaveden pilaamiskielto on ehdoton. Niin
Mä jouduin siellä viime keväänä, olin toukokuussa niin kaivosteollisuuden järjestämässä rikastusjakkaseminaarissa, niin heidän juristi sanoi, että pohjavettä saa pilata. Ja mä sitten tavoilla kysyin, että voitko nyt kertoa sen, että millä tavalla. No sinne saa luvalla laskea metalleja. Kuinka paljon sinne saa laskea? Ei kukaan tiedä. Ja niin kuin Outi sanoi tuossa, niin kun tehdään ympäristövaikutusten arviointi, niin siinähän pitäisi määritellä, että mikä on se vaikutusympäristö. Ja insinöörihän lähtee aina kuormista. Täytyy tietää se kuorma, mikä tulee sinne ympäristöön. Jos ei kukaan sitä ole laskenut, niin miten sitä voi tietää? Ja yhdessäkään ympäristövaikutusten arvioinnissa, mitä mä olen nähnyt, ei ole laskettu, että montako tonnia menee metalleja tai missä ajassa ja mihin asti. Eli onko ihan näin, että se ympäristövaikutusten arviointi niin kuin prosessina tarvitsisi uudistamista? No kyllä mä sanoisin, että niitä, jotka niitä tarkastelee, niin pitäisi pyytää, että voisitteko tehdä mitoituksen, voisitteko kertoa, mitkä on ne vaikutukset ympäristöön. Mutta sanotaan, että esimerkiksi esimerkkinä on tämä Viianki-aapa, joka nyt on paljon ollut esillä, tämä suojeltu aapa siellä Sodankylässä, toi Lapin ELY-keskushan teki siitä perustelun päätelmän siinä ja osoitti ne puutteet. Siinä on selvästi osoitettu ne puutteet, mikä siinä ympäristövaikutusten arvioinnissa oli. Siitä huolimatta kaivosyhtiö oli sitä mieltä, että jipii, tämä on nyt päässyt läpi tämän vaiheen, nyt mennään eteenpäin. Niin justiinsa. Miten valvonta sitten näiden asioiden osalta toteutuu? Toteutuuko se ollenkaan? Kuulostaa aika huolestuttavalta tämä tilanne kokonaisuudessa. Joo, Vesa kommentoimaan. Joo, oikeastaan tuohon äskeiseen. Olen joutunut aika paljon pohtimaan tätä siinä edellisessä työssä, koska on tosiaan sitä Etelä-Savosta ja Saimaan alueella on paljon, tehdään tätä tutkimusta, että olisiko näitä metalleja. Ja tässä on tapahtunut tosi iso muutos historiassa. Ei tarvitse mennä kovin kauas taaksepäin, kun ajattelin, että eihän Suomesta löydy oikein mitään. Ja todella nopeasti muuttui tilanne. Nyt meillä niistä EUn kriittisiksi määritellyistä raaka-aineista, niin onko sitä 30, niin puolet löytyykin Suomesta. Ja jotkut on melkein, niin kuin tämänhetkisen tiedon mukaan, niin melkein pelkästään täältä. Ja tämä on varmasti yksi tekijä, että lainsäädäntö ei pysynyt yhtään mukana. Ja kun joskus 6, 7, 8 vuotta sitten perehdyin tähän enempi, kun niitä Saimaalle alkoi tulla niitä toimijoita, niin yksi tekijä, mikä pisti silmään, niin siellä on vähän omanlaisensa kulttuuri kaivosteollisuudessa, jos mä nyt näin muotoilen. Moni varmaan ehkä saa kiinni, että mihin mä tällä viittaan. He on tottunut toimimaan ehkä semmoisissa maissa, näissähän on monasti ulkomaisia toimijoita, toki on kotimaisia, mutta varsinkin nämä kansainväliset Toronton ja Lontoon pörsseihin listatut yritykset, niin heillä on tietty toimintatapa ja kulttuuri. Ja sitten monia on semmoisia maita, missä ei esimerkiksi vettä käytännössä. Jos Australiassa tai jossain teet kaivoksen, niin sähän saat mennä, mä menen kotipaikalla talon taakse, ei tarvitse kuin lapiolla kaivan metriin, niin sieltä alkaa tulla vettä. Eli se on aivan erilainen se tilanne. Ja sitten tämä oli hyvin houkutteleva. Mä näin semmoisen markkinointiaineiston, jossa käytettiin termiä, että tämä on tämmöinen metal pot, eli metallipata. Täällä on hirveän hyvä infra, täällä on kohtuu vakaa poliittinen toimintaympäristö. No siitä on 5-7 vuotta, no on se nyt ehkä vieläkin aika vakaa, vaikka huonompaa on ehkä menty. GTK:lta tulee valmis perusaineisto, täällä on todella helppo tulla tänne. Tämä on todella houkutteleva. Ja monia tämmöisiä tekijöitä, ja lainsäädäntö ei varmasti ole mukana. Nyt se vielä kans niin kuin tämmöisenä, niin kuin itsekin olen opetellut tätä työtä, niin kuin kuvasin, niin lainsäädäntötyö ja oppositioedustajana erityisesti, niin meillä ei ole sitä lainsäädäntötyötä, jos hallitus ei tee esityksiä. Ja niin kuin tuossa kerroin, niin ei siinä hallitusohjelmassakaan kauheasti ole mainintoja näistä. Mutta asetustaso on sitten eri, että sehän on ministeriötasolla ja se on sitten virkamiehistä, virkamiesjohdosta, mutta myös poliittisesta ohjauksesta kiinni, että halutaanko sitä tehdä vai ei. Ja mekin käytiin ympäristövaliokunnalla pohjoisessa just Viiankiaavalla ja se on, sitten kun menee sinne kunnan vieraaksi, niin nekin tasapainottelee sen välillä, että tarvittaisiin työpaikkoja, ne on isoja toimijoita, isot rahat liikkuu, ja sitten toisaalta on luonnonvaraelinkeinot, matkailu, nämä, niin, se ei käy kateeksi heitä siellä, mutta on täysin samaa mieltä siitä, että
että lainsäädäntötyötä tarvitaan, mutta erityisesti tarvittaisiin sitten myös sitä asetustason työtä, mutta sitten myös se, että mikään laki ei auta, lainsäätäjä ei pysty eikä mikään viranomainen niin kuin kulttuuria muuttamaan, jos ne toimijat ei itse sitä tee. Tämmöinen osin vähän filosofinen pohdinta. Jos saa vielä tuohon, niin ja tietysti se, että valvojahan pitää olla niin kuin vähän etäällä valvottavasta. Ja nyt tässä niin ne on integroituneet ja pahimmoilleen niin, että sä oot eilen ollut valvoja ja huomenna sä oot työkaveri. Et eihän rikollisetkaan seurustele poliisin kanssa. No, oli täällä yksi keissi, missä oli näin, ja sehän päätyi huonosti. Eikö niin? Pääsääntöisesti rikolliset ei ja tähän on esimerkiksi fantastisia lääkkeitä niin kuin näiden suunnitelmien, mitä on, niin kuin on esimerkiksi kolmannen osapuolen riippumaton tarkastus. Erittäin halpa keino, jota käytetään joka päivä silloissa ja muissa, niin kuin tuoda esiin ne puutteet. Niin vaikea ymmärtää. Se oli nyt ensimmäisen kerran siellä Suhangossa, siellä Ranualla, kun käytettiin kansainvälistä konsulttia arvioimaan niitä rakenteita, ja se oli englanninkielinen se raportti, ja se eniten käytetty sana oli questionable. Silloin kun niin kuin this structure is questionable, tämä ratkaisu on kyseenalainen. Ja kohteliasti toinen konsultti sanoi toiselle, että tämähän on ihan päin honkia. Ja niin se halpa tapa olisi hoitaa niin kuin niitä asioita. Mutta kyllä toi on niin kuin hankala homma. Että kyllä mä sanoisin, että sitten niitä virkamiehiä, mietitte niitä lupaviranomaisia vaikka siellä Rovaniemellä, että aamulla kun menee aamukahville, niin toinen kysyy, että miten meni, että miten sä pärjäsit sen Kevitsan kaivoksen kanssa, että otatko lisää kahvia, että eikö tämä meni ihan hyvin, että mä suljin sen eilen, otatko pullaa myös. Niin että ei tämä niinku ole niinku helppo juttu, että kellä on se niinku voima ja tahto, kuka pystyisi niinku ottamaan kiinni niistä. Et kun on selviä vuotoja, niin joku kysyy, että meillähän on hirveän korkea kaivosteknologia, no vuotaako ne altaat vai ei, ja sitten ne on ihan hiljaa. Joo, eli ongelmia on lainsäädännön vanhentuneisuudessa ja valvonnan puuttumisessa ja monenlaisessa muussakin asiassa. Jatka vaan, Outi. Niin, voisi oikeastaan Peetteriä täydentää jatkaa, mihin Peter lopetteli, tavallaan se, että täytyy sanoa niin kuin puolustuksessa myös siis viranomaisille, että kyllä meillähän on siis paljon oikeasti hyviä viranomaisia, tämä ei ole tarkoitus niin kuin, heitä nyt todellakaan niin kuin moittia, vaan se, että kysehän on siis paljon niin kuin resursseista, että paljon että onko niin kuin töitä suhteessa niin kuin henkilöön ja muuhun resurssoihin niin kuin oikea määrä. Ja siis tavallaan toimijat tuossa nostin esille, että jos niin viranomaisen resurssit on heikot, niin silloin monesti se päätyy siihen, että niitä on ne sitten lupahakemusten tietoja tai mallinnusten tietoja, niitä ei kukaan tarkasta. Eli lähtökohtaisesti viranomainen Suomessa siis luottaa yrityksen toimittamaan tietoa, ja niinhän se niin kuin on, me ollaan totuttu varmasti se asia niin kuin noin on, mutta nyt tässä uudessa vihreän siirtymän keississä, puhutaan niin akkumateriaalitehtaissa kuin näissä kaivoksissa, niin on mennyt silleen vähän päälailleen tämä asetelma, että nyt tavallaan me kansalaiset, asukkaat ja ympäristöjärjestöjen edustajat toimitaan tällaisten niin kuin lupahakemusten ja mallinnusten tarkastajina. Ja se on niin kuin erikoinen tilanne. Esimerkiksi Haminan akkumateriaalitehtaassa, niin jos ajattelet, että kun se ympäristölupahakemus oli kuulutettu, niin siitä jätettiin yli 400 mielipidettä. Siis yli 400. Siis se on valtava niin kuin määrä niin kuin yhdistykset, kansala-asukkaat, yritykset, niin yli 400 muistutusta lupaviranomaisille niistä tiedoista, mitä siinä lupahakemuksessa esitettiin. No, lopputulema oli siis se, että mitään niistä ei käytännössä otettu huomioon. Ei niihin niin kuin reagoitu. Ne kuitattiin yrityksen kommenteilla siinä lopullisessa lupapäätöksessä. Eli niin kuin, mä toivoisin, että olisi niin hyvät resurssit, että joku oikeasti niin kuin tarkastaisi ja niin kuin kävisi läpi, että hei, tässä on tämmöinen väite, selvitetään tieto, kumpi on oikeassa, mikä pitää paikkansa, niin tällaista siis työtä ei tällä hetkellä tehdä. Ja nyt sitten ollaan sitten tietysti kaikkein huonoisimmassa tilanteessa, että nyt nämä argumentit sitten ratkaisee Vaasan hallinto-oikeus, että se joutuu nyt tutkimaan ja selvittämään nämä eri argumentit. Kun niin sitä ei tehty aikaisemmassa vaiheessa, ja se ei ole niin kuin kenenkään etu. Että niin kuin mä näen, että ei ole niin kuin mitään järkeä ei ole tällaisissa valituksissa, ei niitä kukaan haluaisi oikeasti niin kuin tehdä, mutta jotenkin tämä meidän luvitusprosessi ei tällä hetkellä toimi. Ja sitten Vaasa on se, joka nämä asiat sitten ratkoo ja tarkastelee.
Miten ajattelet? No mä ajattelin sen kanssa sillä tavalla, samalla tavalla tietysti, että mutta esimerkiksi kolmannen osapuolen tarkastus niin toisi esiin nämä asiat, mutta ei synkistytä. Meidän pitäisi tarjota mahdollisuuksia, että tänne tulisi niitä kaivoksia, jotka on hyviä ja jotka toimii oikealla tavalla. Mä muistan hirveän hyvin silloin, kun alkoi tämä kaatopaikka tiivisrakenne homma, niin muistatteko te, minkälaisia kaatopaikat oli Suomessa 70-luvulla? Se oli sellainen kuoppainen tie jonnekin metsän keskelle, siinä oli pari sohvaa sen rikkinäisen aidan, joka oli suljettu siinä ja pari jääkaappia. Ja me mentiin sitten katsomaan, niin kuin miten ne tehdään mallimaassa, joka oli siinä vaiheessa Saksa. Niin siellä oli hieno, samanlainen toimisto kuin nyt on MS-suolla, missä oli pukumiehet, insinöörit, johtajat istuivat ja niillä oli sanottu, tulkaa tänne neuvotteluhuoneeseen, me pidetään esitys, miten me olemme tehneet nämä rakenteet, jotta näistä ei tule ympäristölle vaaraa. Meidän pitäisi päästä niin kuin siihen, että kaivos lähtisi kertomaan ylpeänä, että me olemme hoitaneet nämä asiat tällä tavalla. Meidän puhdistuslaitos puhdistaa nämä vedet luonnonvesiä vastaavasti. Meidän rakenteet on semmoiset, että me demonstroidaan, että täältä ei lähde mitään ulos. Nyt ne kaivosyhtiön konsultti on vähän niin kuin ehkä sen murhamiehen juristi, että se tekee just niin kuin se päämies sanoo. Ja sitten koitetaan vaan päästä halvalla eteenpäin. Se on väärin. Siihen pitää saada muutos. Kyllähän monet yritykset ainakin juhlapuheissa ja nettisivuilla ja näin mainostaa toimivansa vastuullisesti ja ympäristöystävällisesti ja ovat niin kuin käsittäneet, että se on kilpailuvaltti monessa asiassa. Tässä raakkutuhokeisissakin yritys kiirehti heti välittömästi ilmoittamaan, että kaikki vahingot korvataan ja tehdään kaikki mitä voidaan, ettei enää jatkossa kävisi tällaista. Eli se mainehaitta on yritykselle iso, mutta se ei ole selkeästi sitten riittävä pelote vielä siihen, että kaikki toimisivat vastuullisesti. Vesa. Joo, ihan lyhyesti tähän resurssikysymykseen. Että siinä on kanssa se suomalainen, onko se nyt lainsäädäntö vai asetustason, olipa se juridiikka missä kohti tahansa. Että esimerkiksi aikataulut, että nämä on monasti valtavan suuria toimijoita, heillä on paljon resursseja, aika laajoja, he osaavat aika laajoja materiaaleja tuottaa, ja sitten sillä viranomaisella, joka voi olla yksi ihminen, niin sillä on tosi lyhyt aika käydä se kaikki läpi, ja sen takia se on niin kuin yksi ongelmakohta. Mutta tämä oli hyvä, kun otit esille tämän. Me kaikki tiedetään, että tänä päivänä, jos Suomeen joku toimija, esimerkiksi näitä datakeskuksia, mitä tulee paljon, niin se loppuu se keskustelu heti, jos ei ole tuuli- tai aurinkovoimaa tai tämän tyyppistä sähköä. Ja on aika erikoista, jos myöskään nämä toimialat, otetaan nyt vaikka tämä akkuteollisuus, mistä tässä puhutaan, että sekin todennäköisesti haluaa, että sinne tulee vihreätä sähköä. Mutta ihmettelen, jos heidän asiakkaansa ei tarkastele sitten koko sitä prosessia, jossa on myös sitten se, että ei se mitä raaka-ainetta se käyttää, mistä se tulee, vaan myös se, että mitä siitä prosessista sitten tulee ulospäin. Eli kyllä se olisi näiden toimijoiden omakin etu, se sama aika, minkä ne nyt käyttää ja aikaa kuluu, niin jos ne tekisi saman tien, tämä on ehkä naivi ajatus, mutta ainakin lähtenyt vähän niin kuin vaimonkin kanssa, että jos mä tiedän joku vaikea asia, niin se on parempi kuin myönnät heti, että taitaa musta olla syy, että mennäänkö tästä eteenpäin. Haetaan yhteinen ratkaisu, siis hänen ratkaisunsa. Niin se, että, mutta tässä välillä ennättää tapahtua niin paljon kaikkea, että me menetetään ehkä hyviäkin investointeja sitten, kun näitä valituksia ja muita, niitäkin toimijoita, jotka tekisivät ehkä paremmin. Eikä ettei tästä tule semmoinen kuva, että ne on kaikki pelkkiä niin kuin huijareita ja roistoja. Ei ne ole kaikki, vaan se ihan aidosti sitten tekee. Ja sittenhän ne on yleensä, se omistus ja johto on jossain kaukana. Ja sitten nämä on niitä työmuurahaisia, jotka siinä alempana sitten toimii. Otetaan ensin Outi. Tuohon vaan voisi jatkaa, että nehän tekee liiketoimintaa ne kaivosyhtiöt. Nehän tekee sitä, mitä omistajat haluaa, ja meistäkin varmaan joku tietämättään tai tietoisesti ne on investoinut johonkin rahastoon, joka on sijoittaa johonkin kaivokseen. Ne koittaa tehdä maksimituoton
saadulle pääomalle. Ne tekee sitä työtänsä, eikä niitä voi siitä syyttää. Mutta ei ne tee yhtään enempää kuin mitä regulaattorit, eli viranomaiset niiltä vaatii. Ja se on kyllä muistettava siinä. Tuohon Haminan keissiin, niin mikä mua itseni ihmetyttänyt, kun tässä nyt hirveästi huudetaan, että meidän pitää päästä eroon niistä Kiinan mineraaleista, että se on ihan kamala juttu, kun se on Kiinasta. No se Haminan akkumateriaalitehdas, niin sen pääomistaja on kiinalainen. Itse asiassa se on kiinalainen tehdas. Suomen Malmijalostus Oy niin on vähemmistöosakkaana kiinalaisessa tehtaassa. Et se on niinku vaikea ollut kysyä näiltä ihmisiltä. Mä oon muutaman kerran kysynyt, niin ne on aika hiljaisia nuo Temmissäkin kaverit silloin, kun kysyttiin näitä, että miten tämä nyt tällä tavalla. Hän kertoo, että siellä on niin suurta osaamista, että sen takia se on otettu. Mutta tietysti sitä samaa osaamista olisi ollut ehkä Koreassa ja USAssakin, eikä Kiinassa. Että joku ihme juttu siinä on taustalla. Joo, sitten on. Ehkä siitä, laita 2 slaidia, että siinä on semmoinen yleisötila, tämä kuva. Niin mä luulen, että näissä akkuteollisuuden jos puhutaan näistä akkumateriaalitehtaista, niin monelle on ollut yllätys, samoin kuin näissä kaivosasioissa, niin monelle on ollut tavallaan yllätys se, että miten isoista vesistöpäästöistä siis puhutaan. Et mun suurin toive on kyllä se, että näistä realistisesti ja avoimesti puhuttaisiin vesistöpäästöistä ja tavallaan siitä käytäisiin semmoista avointa keskustelua, ja mikä pohjautuu siis faktoihin. Koska tämähän oli, mä luulen, että Haminan akkumateriaalitehdas on silleen ehkä vähän tämä on ehkä surkea esimerkki, millaista ei ehkä enää kuvittelisi, että tässä ajassa 2024 voi tulla. Tässä on siis kuva reilun vuoden takaa. Tämä oli tämmöinen yleisötilaisuus. Tämä oli semmoinen, että me asukkaat päätettiin järjestää, että kun siis tehas ei puhunut mitään siis jätevesipäästöistä. Mutta sitten me kysyttiin, että no hei, mitä se teidän puhdistetut jätevesivedet oikein on? No sitten kävi ilmi, että no hei, hyvänä aika, että siellä on 140 000 tonnia vuodessa natriumsulfaattia pitoisuudella 100 grammaa litraa, mitä lasketaan siihen Haminan sisäsaaristoon. 3 kilometriä pitkä purkuputki ja tehtaan jätteestä siis yli 99% sinne Suomenlahteen. Tarkalleen ottaa 99,7% tuotannon jätteistä halutaan sijoittaa siis siihen sisäsaaristoon. Ja sitten tässä kohdassa niin tämä yritys ei tavallaan kertonut eikä selvittänyt niitä vaikutuksia avoimesti. Niin sitten me päätettiin, että hei, meidän pitää ottaa tästä selvää. Me järjestettiin tämmöinen tilaisuus vuosi sitten toukokuussa. Tämän tilaisuuden otsikko oli, että tämän nimi oli, että miten akkumateriaalitehtaan jätevedet vaikuttavat meriluontoon. Ja me saatiin sinne hyviä puhujia, muun muassa toi dosentti Helvi Heinonen Tanski Itä-Suomen yliopistosta, ja sitten meillä oli Jari Natunen, ja sitten kutsuttiin puhumaan tämän akkumateriaalitehtaan toimitusjohtaja ja sun muuta. Ja mainostettiin sitä somessa, saatiin joku puffi-juttu paikallislehteen, niin siis sinne tuli 200 ihmistä. Siis sinne vaan tuli ihmisiä. Ja sitten se oli, että hyvän aika, että nyt asukkaat järjestää tilaisuuden, mistä kerrotaan ympäristövaikutuksista, niin eihän se näinhän se ei saisi mennä. Että tavallaan tämä ei ole tämä oli yllättävää, että tämmöistä voi sattua jotenkin vielä tänä vuonna, mutta siis tässä on kuva sieltä meidän tilaisuudesta. Me vaan oltiin, että tänne vaan tulee ihmisiä. Me oltiin, että ei voi olla totta, että ihmisillä on näin suuri tiedon tarve, kun yritys ei ollut kertonut niistä päästöistä ja niistä jätevesien vaikutuksista. Sitten tavallaan me otettiin se rooli, että me aletaan tiedottamaan, me aletaan selvittämään, me aletaan kertoa. Kyllä, tämä oli hyvä esimerkki siitä, että mihin ihan pelkällä kansalaisvaikuttamisella voidaan päästä. Mikä siellä oli se tilanne sen ympäristöluvan kanssa, mistä valitettiin? Mä ymmärsin, että siellä oli ihan toiset viranomaisetkin jopa valittaneet siitä annetusta ympäristöluvasta. Oliko näin? Joo, siis kyllä yksi viranomainen valitti myös, että se oli toi Varsinais-Suomen ELY-keskus, jos muistan oikein, siis joka toimii tämmöisenä valtakunnallisena kalatalousviranomaisena, niin tämä kalatalousviranomainen valitti siitä luvasta. Sitten siitä valitti ainakin 4 ympäristöjärjestöä, siitä valitti asukkaita, siitä valitti kalastuskunta, siitä valitti vesialueen omistajia. Tosissaan 12 eri tahoa, mistä yksi oli tämä kalatalousviranomainen. Se on käsittääkseni aika harvinaista, että toinen viranomainen valittaa toisen viranomaisen tekemästä päätöksistä. No Peter, voit kommentoida, että onko se harvinaista, mutta se, että tässäkin on ehkä kysymys, tässä on kysymys tavallaan sellaisista päästöistä, mitä Suomessa ei ole ollut koskaan aikaisemmin.
Et nyt me ollaan niin uusien asioiden keskellä, että siis tässähän vastaava akkumateriaalitehas, missä on sama tuotanto, on tämä PASF Harjavalta. Ja siinäkin oli tietysti Puhtaanmeren puolesta ry oli aktiivisena toimijana, valitti siitä luvasta, koska siinä taas se jäte olisi laskettu, se natriumsulfaatti olisi laskettu Kokemäen jokeen. Ja sittenhän siinäkin siis ympäristöviranomainen antoi luvan niin toimia, mutta sitten se kaatui myös Vaasan hallinto-oikeudessa niin kuin siinä tapauksessa. Että eihän tässä siis mitään järkeä ole, että niin kuin valitetaan hallinto-oikeuteen, joka ne ratkoo, mutta siis tämä johtuu siitä, että meillä on se lainsäädäntö, mikä ei nyt tavallaan vastaa tähän nykytilanteeseen, tällaiseen teollisuuteen, niin sitten näitä niin kuin case by case ratkotaan tuomioistuimessa, missä siis mun mielestä ei kyllä siis mitään järkeä. Mutta tässähän on siis ratkaisut olemassa, eli tämän natriumsulfaatin voisi kiteyttää, sen voisi talteen ottaa. Ruotsissa siitä esimerkiksi tehdään siis kaaliumsulfaattilannotetta, eli se on siis raaka-aine, sivutuote muuhun teollisuuteen. Et sitä me ollaan niin kuin tuotu koko ajan tässä esille, että me ei todellakaan vastusteta niin kuin teollisuutta eikä sitä tehasta, vaan halutaan, että se natriumsulfaatti otetaan talteen ja sitä käytetään niin kuin muun teollisuuden raaka-aineena. Eli tavallaan niin kuin edistetään just sellaista kiertotaloutta, mihin me kaikki varmasti uskotaan, että vihreä siirtymä niin kuin on juuri sitä. Juurikin sitä arkijärkeä tähän toimintaan mukaan myöskin. Kyllä. Oliko Petterillä vielä jotain? Piti vaan sanoa tuosta vielä noista niin kuin kansalaisjärjestöjen roolista, niin kun niitä lukee niitä ympäristövaikutusten arviointeja ja kaivoslupahakemuksia, niin ne on satoja sivuja, siis ne voi olla 700 sivua. Ja kun mekin ollaan niitä luettu niin kuin vähän niin kuin harrastuksena ja jotkut työn ohessa, niin se tehtävä on haastava. Ja tietysti silmä on mennyt, kun mä katson niitä rakenteita, niin mä näen ne heti suoraan. Mä osaan mennä oikeille sivuille katsoa, että jaahas, sama konsultti FRY Oulussa on tehnyt nämä samoilla kaavalla taas, ja taas on väärin, että ne samat toistuu siellä. Mutta se on haastava homma. Mutta se, minkä mä haluaisin sanoa keskustapuolueelle nyt kuitenkin, kun nehän on Lapissa kuitenkin nämä kaivokset tällä hetkellä, ja mä oon aika paljon, mulla on metsää kanssa Posiolla, ja mä oon paljon siellä, mä menen Hirvimettälle nyt muutamien poromiesten kanssa 1,5 viikoksi, ja mä oon siellä kodassa istunut paikallisten kanssa ja puhunut näistä asioista. Kukaan ei opponoi, kukaan ei, kun ne katsoo ja on siellä tuulivoimaa tai kaivoksia, kaikki katsoo, että rahaa tulee ja eivät ole kriittisiä. Että se tiedottaminen tavallaan siinä positiivisella tavalla, mä en tiedä millä tavalla se tehdään niin, että se kuitenkin palvelee niin kuin niitä paikallisia, koska pitää ymmärtää heidänkin tilannetta, mutta se tilanne on haastava. Et siinä pienessä kylässä, missä mä käyn Hirvimettällä, niin sinne on tulossa tuulivoimalaa. Ja tuulivoimatoimija piti tilaisuuden sitten, niin kun, jossa kaikki oli hurraata huusi, että tänne tulee tuulivoimaa, 110 metriä korkeita tolppia, missä on perustukset 2 metriä korkeita, teräsbetoniperustuksia, halkaisia 40 metriä, ja yhden maanviljelijän vaimo oli vastaan mun lisäksi. Kaikki muut puolsi. Ja mä kysyin siltä ruotsalaiselta toimijalta, että miten te teette sitten, kun tämä näiden tuulivoimalaiden käyttöikä on ohi, mitä te ennallistetaan tänne? Ne sanoi, että jos ELY vaatii, niin me poistetaan ne perustukset, jos ei vaati, niin me maisemoidaan ne. Mä sanoin, millä tavalla te maisemoitte? Niin paikalliset, ja mä luulen, että suurin osa on teidän puolueen kannattajia, mä tiedän, että on, niin joku siinä on, että ne ei niin kuin näe sitä samalla tavalla. Me nähdään se eri tavalla. Sitä kritiikkihän tulee kansalaisjärjestöille myös. Ne on näin helsinkiläiset tai espoolaiset tai vantaalaiset, jotka nyt kertoo meille, miten pitäisi tehdä. Sitähän tulee paljon. Että me ei, niin kuin, ehkä me nähdään se eri tavalla. Kun mä menen sinne Posiolle, niin mä oon vaikuttunut siitä luonnosta ja tietysti suojeluista metsistä vielä enemmän kuin niin kuin tavallaan metsätalousmetsistä. Mä oon vaikuttunut siitä luonnosta. Mä nautin siellä olosta. Niin ehkä me nähdään se eri tavalla. Siitä olisi kiva kuulla joku mielipide yleisöstäkin, että tämä on semmoinen asia, mikä mietityttää. Joo, kyllä. Itse haluan uskoa vakaasti siihen, että kyllä suurinta osaa suomalaisista kiinnostaa se, että Suomen luonto pysyy hyvässä kunnossa ja että se turvataan myöskin tuleville sukupolville. Yksi asia, mistä mä itse olen nyt herännyt kantamaan huolta, on tämä meidän pohjavesivarantojen riittävyys. Ja sen vuoksihan tämä on nyt erittäin tärkeää, tämä kaivosteollisuuden rooli
rooli tässä kohtaa, koska se koskettaa nimenomaan sitä pohjavesien tilannetta. Pystyisitkö siitä, Peter, kertomaan enemmän? Meillä on se yksi karttakuva, mistä näkee niin kuin tavallaan sitä valuma-aluetta, mikä tulee näiltä kaivoksilta. Niin tuossa näkee nyt, että tavallaan että meillähän on siis nyt puhutaan metallikaivoksista, että se pahin ei ole tietysti kalkkikaivos, vaan metallikaivos, jossa on, siis metallithan on raskasmetallithan on alkuaineita, ne ei häviä mihinkään. Niin tuolla näkyy siis, tuolla Kittilässä on se kultakaivos Suurikuusikko, sitten siellä on Kevitsan kaivos, joka on toiminnassa, ja sitten on täällä, tietysti nyt ei näy täällä Talvivaara, koska se on täällä alempana, mutta tässä on Lapin niin kuin kaivokset. Ja sittenhän meillä on Tornionjoki ja Kemijoki ja toi Kitinen ja muut, jotka laskee sinne, että niin kun näillä on rajallinen kapasiteetti ottaa vastaan niitä päästöjä. Ja kaivoksethan tekee, niin kun te tiedätte varmaan, minkä takia tehdään purkuputki. Purkuputki tehdään sen takia, että saadaan laimennettua se isompaan vesistöön se päästö. Ja laimentaminen noin lähtökohtaisesti on kiellettyä. Eli siellähän oli joitakin keissejä, mitä me tutkittiin tässä kansalaisjärjestössä myöskin, että kun katsottiin, että mikä on sen pitoisuus niin kuin matalan veden aikana. Jossakin Kitisessä ei tiettyyn aikaan ole vettä ollenkaan paljon. Ja siinä lasketaan, että mihin aikaan lasketaan ja kuka saa laskea mitäkin. Mutta tästä tulee sitten kilpajuoksu, kun tänne tulisi Sokli tuolla itärajalla, Sakatti, eli se Viiankiaapa, Ikkari tuossa samassa ryppäässä. Sitten meillä on Ruotsin puolella Kaunisvaaraa, Hannukainen on siinä, niin nyt varmaan sitten, että kuka saa laskea eniten, että mikä on se vesistön vastaanottokyky, niin siinä tulee kilpajuoksu. Ja tämä nyt on suoraan vesistöön meneviä, mutta niin kuin pohjavedethän on siinä myöskin, ja nekin menee vesistöön joskus. Että tämä on tuo kartta kertoo aika lailla. Eli tuossa voi sen verran sanoa, tuonne, jos ei näy yleisöön kaikille, että tuossa on niinku, mikä on toi punainen toi symboli, niin siinä on niinku toiminnassa oleva kaivos. Ja sitten toi harmaa tarkoittaa siis sitä, että se on niinku, projekti on menossa. Eli tässä niin näkee, just mitä toi Peter selitti, että tuossa niin Kemijoen haaroja on tosi paljon, eli niin Kemijoki on niin kuin, tavallaan se päävesistö, mihin suurimman osan niin kaivosten purkuputket rakennettaisiin. Ja nämä purkuputkethan voi olla siis pituut, niitä voi olla 50 kilometriä, 30 kilometriä, eli siis se, että Haminassa se purkuputki on 3 kilometriä sinne sisäsaaristoon, mutta täällä voi olla joku purkuputki 30-50 kilometriä, eli ne johdetaan, niitä ei kovinkaan hyvin käsitellä, puhdistetaan niitä vesiä, vaan ne johdetaan pitkällä purkuputkella Kemijokeen. Ja se, mikä minua itseäni kiinnostaa tällä, jos ajatellaan, että vaikka niin kuin Itämeren näkökulmasta, te näette, että Kemijoki laskee Perämereen. Niin tähän päivään mennessä minulle ei ole siis selvinnyt se, että kuka niin kuin arvioi esimerkiksi Kemijokeen näiden kaikkien kaivosten yhteisvaikutuksia. Miten ne vaikuttaa, miten yhteensä vaikuttaa näiden kaivosten päästöt. Tai sitten, miten nämä päästöt vaikuttaa Perämereen, kun se Kemijoki laskee Perämereen. En tiedä, onko teillä ollut ympäristövaliokunnassa tästä mitään, että tekeekö joku tällaista näiden yhteisvaikutusten arviointia Kemijokeen ja Perämereen? Vastaava. Oikeastaan ensin tähän se, että tästä yhteisvaikutuksesta keskusteltiin silloin, kun käytiin ympäristövaliokunnan kanssa siellä tällä alueella. Ja siinä on monta probleemaa, josta kun ei sit oikeastaan ennakkotapaustakaan, että mitä sitten jos jotakin, niin kun sinne tulee monelta niitä, niin siinä on lopulta riidellään siitä että keskenäänkin, että ei se ole meidän, kun se on noiden, ei se ole meidän, kun se on taas jonkun muun. Mutta taas tähän kysymykseen keskustellaanko meillä, mä palaan siihen, miten yksinkertainen apparaatti eduskunta on. Me emme käsittele muita asioita kuin mitä meille tuodaan. Me voidaan ottaa omana asianaan, mutta se ei sinänsä johda mihinkään. Mutta se ei poista ei tietenkään sitä vastuuta ja muuta, mutta tässä on ollut vähän ihmetyksen aihekin se, että miten kuitenkin kapea liikkumatila siellä on. Sen verran tuohon vielä sitten siihen, että tämähän johtaa myös hyvin eriarvoiseen tilanteeseen, kun näitä pitkiä matkoja siirretään. Missä on kaivos, niin siellä voi olla, että kaikki on ihan jees. Mutta sitten kun se siirretään pitkiä matkoja, niin se onkin jonkun toisen murhe ja mihin se sitten päätyy. Ja sitten se, että mä suhtaudun hyvin kriittisesti kaivoksiin, en kielteisesti, mutta kriittisesti. Ja
Ja se, että eihän, kun tässä oli näin, että mä kysynkin jossain, että miten iso kuoppa Suomeen pitää kaivaa, että me kaikki niin kuin täältä korvataan se Kiinasta tuleva. Eihän se nyt ole mitenkään niin kuin mahdollista. Ja samaan aikaan Euroopan unioni on rajoittamassa monia asioita esimerkiksi meidän metsätalouteen liittyen, mutta sitten taas pitäisi todella nopea olla väylä, että äkkiä vaan kaivetaan ne kriittiset mineraalit teiltä. Ja kun kaikki mikä maan alta kaivetaan, niin se kun on kerran kaivettu, niin ei sitä tule enää sinne takaisin. Ja tämähän niin tuntuu hullulta tämä, että ei hyödynnetä, koska samaan aikaan meidän on pakko saada talteen kaikki mahdollinen, koska ei me voida, niin kuin, että tämä pallo ei pysy kasassa, jos tässä on vain semmoinen ohut kuori päällä, jos nyt vähän dramatisoi. Mutta vielä sen verran, että tämähän on poliittisesti äärimmäisen vaikea. Jos niin kuin missä tahansa ryhmässä tuolla, niin sieltä löytyy ihan laidasta laitaa ja riippuen mistä on, niin se on vähän sama kuin kuvasit sitä, että jos olet sulkenut kaivoksen, niin voi olla vähän hiljasta siellä työpaikalla sen jälkeen. Mutta joku poliitikko joltain alueelta, ja se sanoo, että ei kaivoksia, niin se voi niinku ruveta miettimään jo seuraavaa työuraa sitten. Niin, mehän käytiin ympäristöministeriössä nyt ympäristösuojelijoiden kanssa, ja mä otin esiin siellä vuosi sittenhän oli se lakialoite valmisteilla kaivannaisjätteistä. Ja sen piti valmistua vuoden kuluttua siitä, kun sen laittoi edellinen hallitus, mä koitan olla ei-poliitikko, edellinen hallitus laittoi sen vireille. Ja siellä nämä ympäristöministeriön juristit sanoivat, että tämä on siirretty sivuun tässä, tämä ei tule valmistumaan ajassa. Mä kysyttiin, minkä takia? No sen takia, että nykyinen hallitus ei katso tätä prioriteettina. Ja se oli kyllä mulla ainakin pikkuinen järkytys, kun mulla on ollut tuo sydän kuitenkin pikkasen tuossa sininen ja vähän oikeallakin, niin mä olin vähän järkyttynyt, että miten voi olla tuolla tavalla, että just niin kuin Vesa sanoi, että tämä on niin kuin hyvin herkkää poliitikkojen kanssa. Mä olen hirveän pettynyt, että Vesa lukuun ottamatta harvat poliitikot on yhtään edes nostanut. Että kiitos siitä paljon, kun mehän oltiin yhdessä siellä Laukunkankaallakin, ja sä näit esimerkin siinä, mikä on Outokumpu Oyn vastuu myöskin aikanaan ollut, kun se valuu semmoinen vanha minimaalinen kaivos. Mä en tiedä, millä niitä poliitikkoja saisi niin kuin esiin. Siinä oli joku kokoomuspoliitikko, joka teki podcasteja ennen niin kuin eduskuntavaaleja hyvin kriittisesti, ja me täkättiin häntä nyt tuossa Twitterissä, niin nyt hän ei nouse enää esiin. Että onko se niin herkkää, että jos pikkasen sanoisin vastaan sitä valtalinjaa tai jotakin, niin pelätään, että loppuuko ne äänet, tai mistä se johtuu? Se tuntuu ihan hullulta. Joo, poliitikkojen toimintaan voi varmasti yksilötasolla parhaiten vaikuttaa äänestämällä ja vaatimalla ja esittämällä tiukkoja kysymyksiä omille ehdokkailleen. Mä mietin tässä, että kun Outi kertoi, että siellä akkumateriaalitehdaspuolella on olemassa olevia keinoja, millä ne jätteet voitaisiin käsitellä puhtaasti ja jopa uusiokäyttää hyödyntää toisissa tuotantolaitoksissa, toisenlaisissa asioissa. Onko kaivospuolella tällainen tilanne? Siis kaikki teknologia tiivisrakenteessa on olemassa. Ihan kaikki. Se on kymmeniä vuosia vanha. Se on käytössä ympäri maailmaa. Me ollaan tuottamassa, järjestämässä tänne nyt yhtä australialais-kanalaista tiivisrakenneprofessoria Kerry Rowta niin kuin ensi keväänä niin pitämään seminaaria. Mä olen keskustellut kaivosteollisuudenkin kanssa, hekin ovat niin kuin positiivisia siinä. Se on lähinnä yliopistot tulee, Tampereen tekninen yliopisto ja Aalto niin kuin vetosesti. Kaikki teknologia on olemassa, ei ole mitään ongelmaa tehdä kunnon rakenteita. Ja kysymyshän on sitten semmoinen, että myöskin, että jos meillä ei ole, niin kun ne sanoo kaivosyhtiöt, että se ei ole kannattavaa, meidän kannattavuus heikkenee, niin silloin voisi esittää semmoisen kysymyksen, että jos mineraaleista saatu hinta tällä hetkellä on niin alhainen, että ei pysty rakentamaan kunnon ympäristörakenteita, niin kannattaisikohan ne jättää kaivamatta vähäksi aikaa? Kaivetaan ne sitten, kun ne on niin kalliita, että niillä on varaa tehdä ne rakenteet. Niin jotenkin niin kuin tuntuu omituiselta se ajatus, että koitetaan tehdä halvalla. Onko siellä muissa maissa sitten lainsäädäntö sellainen, joka vaatii käyttämään näitä parempia rakenteita? No, monet kysyvät aina, että Ruotsissa se on varmaan paremmin. Ikävä kyllä ei. Ruotsissa se on oikeastaan vielä huonommin ja valitettavasti. Ja se tulee Tornionjokeen kuormittamaan melkoisesti, koska siellä
Siellä on muutamia ruotsalaisten ympäristöjärjestöjen niin kuin minulle lähettämiä rakenteita käynyt läpi, ja ne on surkeita. Tämä ei ole niin kuin oikeasti suomalainen ongelma. Tämä on kaivosteollisuuden ongelma globaalisti. Ne on tottuneet hallinnoimaan niin kuin rakenteita, jättämään jätteensä ihan sinne, minne sattuu. Mä juttelin tämän Kerry Rowan kanssa, kun mä kutsuin häntä tänne, ja mä kysyin, että mikä tilanne on Kanadassa, kun hän on australialais-kanadalainen ja tehnyt elämäntyönsä näissä, niin hän sanoi, että it's better now, it's better, but not good. Eli se on vielä niin kuin, että siinä on niin kuin tehtävä, mutta kaivosteollisuudessa tuli, mä lopetan kohta, niin tuli semmoinen vaan, että tuli semmoisia kommentteja minulle, että minkä takia tämä on globaali peli, minkä takia meidän pitäisi tehdä asiat paremmin kuin jonkun muun. Ja mä sanoin, että no sen takia, että tämä on meidän luonto, tämä on meidän Lappi, tämä on meidän maa. Ja jos se kerran tehdään huonosti, niin kuin esimerkiksi pohjarakenteet, niin miten se ihmeessä sä niin kuin vaihdat sinne kunnon rakenteet 70 metrin louhekasan alle? Sehän on mahdottomuus. Ja sen verran vielä sellaisille, jotka ei ymmärrä tätä, miksi ne kaivannaisjätteet on vaarallisia. Niin se johtuu siitä, että joku voisi ajatella, että kivi on kiveä. Se otetaan se kivi sieltä kalliosta, se räjäytetään ja laitetaan takaisin luontoon. Mutta kun siellä on rikkipitoisia sulfidikiviä, ja kun ne murskataan pieneen fraktioon, eli pieneen jakeeseen, niin se pinta-ala kasvaa ihan hirveästi. Ja rikki yhdessä veden ja hapen kanssa muodostaa rikkihappoa. Ja se rupeaa liuottamaan niistä jätteistä ne jäämämetallit, ja se tapahtuu satoja vuosia. Eli se tulee kuormittamaan, tuo kartta mikä tuossa oli, niin se ei ole niin kuin vuoden kartta, vaan se on satojen vuosien kartta, jos ei ole rakenteet kunnossa. No okei, ne pohjarakenteet on missattu monessa paikassa, ne on huonosti tehty. Nyt pitää satsata pintarakenteisiin, että ne on tehty kunnolla, että se sadanta pienentää, ettei sinne tuu sitä sadevettä, joka aiheuttaa sitä rikkihappoa. Ja tuosta voisi Peter vähän jatkaa. Tässä on näistä niin kuin Peter selitti, että miten sieltä sitä kaivosjätteestä niin liukenee niitä haittoja tänne pohjavesiin. Niin tässä alimmassa on tämmöinen lista korkeita nikkeli, koboltti, kadmium, kromi, kupari, alumiini, uraanipitoisuuksia. Niin nämä on siis aineita, metalleja, mitä suontautuu esimerkiksi Terrafamen kaivoksessa tällä hetkellä pohjavesiin. Ja on jo luettavissa heidän siis pohjaveden tarkkailuraporteista. Eli tavallaan tämä on siis todellisuus monessa kaivoksessa tänä päivänä. Sä voit sanoa Terrafamesta lisää, tuossa lista on aika huikea, kun sanoit aineita. Siellä oli ensinnäkin, mä luin niitä raportteja ja mä huomasin, että täällä on vuotoja. Siis siinä primäärikentän rakenteessa oli vuotoja. Ja mä rupesin selvittämään tämän Kerry Rowan kanssa itse asiassa, minkä takia ne vuotaa. Niin se kävi ilmi, että siellä on niin korkeita lämpötiloja, että nämä muovit ei kestä, niistä lähtee pehmittimet pois ja sieltä tuli vuotoja. Ja se oltiin hys. No mä sain tilaisuuden olla siellä nyt kesällä, niin kesän lopussa niin Vaasan hallinto-oikeuden todistajana paikan päällä. Ja näin ne rakenteet ja näin sen uuden sivukivikentän rakenteet, missä oli tehty niin kuin semmoisen tiivisrakenteen alle louheesta niin jättimäinen vettä johtava kerros. Eli he ovat tehneet niin kuin tiiviin rakenteen alle salaajakerroksen, joka vuotaa ja suotaa kaikki vedet mahdollisimman pitkälle sekä Oulujoen vesistön että Vuoksen vesistöön. Me tultiin alas siitä, harmi, että mä saan ottaa kuvaa, mutta mä sain siitä pöytäkirjasta sen kuvan sitten myöhemmin. Tulin bussista alas ja katsottiin sitä rakennetta siinä, se oli vielä siinä sopivasti ylhäällä ja ne kysyivät, että no Peter, mitä olet mieltä? Mä sanoin, että tässä on kouluesimerkki semmoisesta rakenteesta, mitä ei missään tapauksessa saa tehdä. Tämä on vaarallinen rakenne. Ja kaikki katto vähän ihmeissään. Toi ELY-keskuksen valvoja, joka siellä oli mukana, niin hän puolusteli valvottavaansa siinä samanaikaisesti, että tämä oli tämmöinen tarina. Se on niin kuin se Terrafamen rakenne siitä sivukivestä, joka on siis mustaliuskekiveä, ja yleensä niin kuin rakentamisessa sanotaan, että mitään ei saa rakentaa mustaliuskealueelle, koska se on voimakkaasti ympäristövaarallinen kivi murskattuna. Suomessa tehtiin Euroopan suurin kaivos sille alueelle. Ja se jätealue, se on siis sivukivi. Se on se kivi, mitä kaivetaan, jotta päästään sinne malmioon.
on se musta liuske. Ja ne kasat on siis 50-70 metriä korkeita, ne on kilometrien mittaisia. Se on ihan niin kuin kuussa olisi, kun siellä käy. Joo, eli kuulostaa nyt siltä tämä tilanne, että aika paljon on asioita, joihin pitäisi uudistusta ja parannusta saada. Ennallistamistoimista vähän tuossa sivuttiin, mutta onko teillä siihen kommentoitavaa? Nehän on yleensä aika kalliita ja hankalia, pitkiä prosesseja, ja lopputuloskaan ei välttämättä sitten kuitenkaan vastaa ihan sitä, mitä alkuperäinen tilanne oli. Onko sanktiot ainoa keino vaikuttaa? Onko mitään muita keinoja saada yrityksiä toimimaan vastuullisesti? Siis mä sanon, Peter saat jatkaa, että mä sanon niin ennaltaehkäisy. Että jotenkin meillä ei ole tällä hetkellä niin Suomessa niin yhteistä ymmärrystä, siis se on niin laajasti, tämä koskee niin poliitikkoja kuin erilaisia eri toimijoita, että olisi niin yhteinen ymmärrys niin näistä päästöistä ja niiden vaikutuksista ja niiden merkityksestä, niin sitä ei ole. Ja sitten nämä ohjeistussäädökset, kaikki, ne ei ole ajan tasalla. Että tällä hetkellä me ollaan tämmöisessä vähän väittelytilanteessa, että on vähän syntynyt Suomeen tämmöinen asetelma, että on akkuteollisuus ja on ne kaivosteollisuus ja sitten on tällaiset ikävät ihmiset, ikävät valittajat tai ikävät ympäristöjärjestöt, vaikka pitäisi nähdä, että ja se on väärin, koska siis me ollaan tässä Petrin kanssa totesi, että me ollaan kumpikin hyvin teollisuusmyönteisiä ja me nähdään, että näihin on olemassa siis ratkaisut. Mutta sitten on luotu tämmöinen vastakkainasettelu, että on ns. Ne toimijat ja sitten on tällaiset valittajat. Ja se on tosi väärin, koska meidän pitäisi päästä jotenkin yhdessä niihin ratkaisuihin. Kyllä, oliko Vesala tähän kommentoida? Joo, tänään kun kasvatin taas luonnetta ja koitin jaksaa istua salissa, kun käytiin niin sanottua keskustelua ensi vuoden talousarviosta, niin mä en ole kovin toiveikas. Anteeksi, kun nyt sanon näin. Mutta jotenkin niin kun, mulle on ollut todella iso yllätys, vaikka on jo tämänkin ikäinen, että miten paljon löytyy tämmöisiä joko-tai-ihmisiä. Ja tässä on hyvin kuvattu se, että kun tämä olisi varmasti mahdollista hoitaa sekä että tavalla. Ja eikä se välttämättä, onko se kustannuskaan edes se tekijä. Se on monasti, kun teet kerralla kunnolla, niin se tulee halvemmaksi, kun teet monta kertaa vähän sinne päin. Plus, että tässä tapauksessa vielä maine menee. Mutta kun tässä on vähän sellainen olo, että ei siellä välitetä oikeastaan sitä maineesta. Mutta kun tämä maailma on nyt jo niin monessa vaaditaan, niin kuin äsken jo kuvasin sitä, että on vaatimuksia raaka-aineen tuottajille. Elintarvikeketjun tunnen hyvin, niin eihän se onnistuisi mitenkään tämän tyyppinen. Se on tietysti mittakaava ja on eri toimiala, mutta kuitenkaan, että se lopputuotteen ostaja ei hyväksyisi missään tapauksessa. Toki meillekin tuodaan sellaisia elintarvikkeita, joita täällä ei saisi tuottaa. Mutta niin kuin sanoin, niin se on jotenkin hämmentävä, että onko se jotenkin niin kaukainen asia, että siitä ei tarvitse välittää, vai mikä se tekijä on, että ne vaan niin kuin sivuutetaan, vai onko se ihan tämä perinteinen ihmisen ahneus sitten niin suuri. Tämä on ikävä puhua nyt näin, koska tässä olisi niin kuin valtavia mahdollisuuksia, kun se hoidetaan oikein. Tässähän on, mä katsoin vielä tämän hallitusohjelman ja hain sieltä myös tämän kaivossanan, niin se on 2 kertaa mainittu. Tarkistetaan kaivosmineraaliveron tasoa puoliväliriihestä eteenpäin, eli ensi keväänä jossain vaiheessa, ja asetetaan toinen veroluokka, mitä se sitten tarkoittaa. Toinen kohta, että hallitus edistää kotimaisen mineraali- ja akkuklusterin kasvua puhtaan siirtymän ja Euroopan strategisen autonomian vahvistamiseksi. Eri puolilla Suomea on laajaa alan osaamista ja potentiaalia, kuten Vaasan seudun energiaklusterissa. Laaditaan uusi mineraalistrategia. Kaivosteollisuuden raaka-aineiden jalostusarvoa lisätään ja vahvistetaan innovaatioekosysteemien syntymistä. Mä rupean huvittamaan, kun näitä hauskoja ja hienoja sanoja, niin niillä aina viedään vähän keskustelua niin kuin sivuun. No, mehän ollaan tänään varmaan Outin kanssa lausuttu siihen viimeisimpään versioon mineraalistrategiasta. Mä istuin siinä työryhmässä, TEMin työryhmässä kanssa, ja siitähän tuli hirveän lyhkäinen kauhean prosessin jälkeen. Ja jokaisessa tai kappaleessa mainitaan sana kestävä. Mä en ymmärrä, mikä se sana kestävä, mitä se on. Mä en ymmärrä sitä, kun sitä ei ole avattu. Mitä on kestävä? Onko se kestävä sitä, että kestävästi tuodaan teollisuuteen mineraaleja, vai onko se kestävä sitä, että se on luonnon kannalta kestävää? Mä en ymmärrä, mikä se kestävä on. Toinen asia, mitä mä haluaisin vielä tässä puhua, olisi kompensaatiot ja vakuudet.
Ja toinen asia on se, että voidaanko me kompensoida esimerkiksi niin kuin vaikka Viiankiaapan menetyksiä, mitkä oli tehty itse asiassa, kompensaation malli oli tehty väärin. Siinä mallissa oli otettu vain ne menetykset, mitkä on sillä kaivosalueella, eikä menetyksiä, mitkä tulee ympäristöön mulle. Ja sitten ajattelee, että ne osti sieltä Inarista, sieltä yhteismetsältä, oliko se 10 miljoonalla eurolla, niin kitukasvusta jänkää. Ja kaivosyhtiö meinaa, että sillä se kompensoi tämän kaivoksen niin kuin vaikutukset. Musta tuntuu ihan hullulta semmoinen. Toinen asia, mikä musta tuntuu mahdottomalta, on arvioida vakuudet. Mitkä on vakuudet sille, että vaikka Terrafamen kaivoksen lopetettua se ennallistettaisiin kaikki ne niin kuin, riskit, mitkä siinä on, millä rahalla, kuka määrittelee sen vakuuden. Okei, se on nyt vissiin joitakin satoja miljoonia, mutta riittääkö siihen miljardi? Vai pitäisikö se olla 2 miljardia vai 5 miljardia? Kuka kertoo sen? Tässä huomataan hyvin, että työsarkaa riittää todellakin. Mä luulen, että nyt olisi aika siirtyä taas tuonne yleisön puolelle ja ottaa yleisökysymys. Meillä on siellä valmiina kysymys liittyen siihen, että miten ympäristön suojelua parhaiten pystytään yleisön mielestä tekemään. Ja siellä on vaihtoehdot kansanedustajien välityksellä, kansalaisaloitteilla, lupakäsittelyn valituksilla ja lausunnoilla, toimimalla järjestöissä, poliittisissa puolueissa toimimalla. Eli sieltä menti.fi ja koodi oli se 3300 7807 pääsee äänestämään. Toivon, että sieltä yleisöltä tulee tähän kannanottoja, että miten he tämän asian kokee. Kukaan ei usko kansanedustajiin näköjään. Toimimalla järjestöissä 40%, poliittisissa puolueissa toimimalla, lupakäsittelyn valituksilla ja lausunnoilla ja kansalaisaloitteilla on sitten nämä isommat luvut. Vähän nousee lupakäsittelyn valituksilla ja lausunnoilla. Joo. Eli tässä se nähdään, että ihmisten luottamus siihen, että lainsäädännöllisestikään asioihin voitaisiin kauheasti vaikuttaa, ei ole hirveän vahva. Siis mä oon itse todennut, että tehokkainta on tämä toimimalla järjestössä. Se on tällä hetkellä mun näkemys, mikä on tehokkain tapa vaikuttaa. Ja jos saa tästä napata lennosta, niin eihän tämä pitäisi olla sellainen, että joku niin kuin yksittäinen taho, yhdessähän tätä pitäisi tehdä. Että se pitäisi löytää, ei pitäisi vaan pitää, mä oon aina vihannut konditionaalin käyttöön, että pitää löytää se yhteinen, pitää puhkaista se oma kupla, jotta voi puhkoa toisten kuplia, ei saa olla siellä janan ääripäissä, vaan hakea se polku jotenkin eteenpäin. Että näitä on ratkottava joka tapauksessa näitä asioita. Ja parhaisiin tuloksiin varmaan päästään, jos niitä asioita... Heti joku valitsi, kun mä sanoin. Varmasti parhaimpiin tuloksiin päästään, jos sitä työtä tehdään yhteistyössä niiden yritysten kanssa. Että sekin on ihan tärkeä asia ottaa huomioon näissä että lakeja ja sääntöjä voidaan tehdä vaikka minkälaisia, mutta sitten jos ei ole toteuttamiskelpoisia tai yritykset ei niistä välitä, niin kyllähän niitä porsaanreikiä sitten aina etsitään ja niitä löytyy valitettavasti. Niin, ei kaikki yritykset, vaan se osa. Juuri tämä, että se on sitten epäreilua niitä yrityksiä kohtaan, jotka hoitaa asiaa. Ihan millä tahansa toimialalla. Joo, kyllä. Meillä on vastuullisiakin toimijoita kuitenkin, että sekin pitää muistaa. Kuitenkin niin tavallaan niiden virkamiesten ja valvojien rooli, että sehän oli jo, oliko se nyt Stalinin se oikea käsi herra Perian, kun sanoi, että kontrolli on hyvä, tai luottamus on hyvä, mutta kontrolli on parempi. Niin kyllä se vaan niin kuin se vanha totuus siinä on, että kyllä pitää niin kuin valvoa. Ei voi olla itsesäätelyä ja sellaista, että se ei voi olla. Tuohon mitä Vesa sanoi siitä jäljitettävyydestä tai niistä, että mistä joku tuote tulee ja miten se on tuotettu, niin siinä on myös pikkasen niin kuin sellaisia epäilyttäviä juttuja kaivosten metalleiden osalta on näitä auditoijia, jotka auditoi sitä järjestelmää, että mitä auditoidaan ja kuinka riippumattomia, että saa jonkun sertifikaatin, niin mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa, että sekin on sellainen, siellähän on se IRMA niillä kaivoksilla, joka auditoi sitä heidän laatujärjestelmäänsä, ja
mitä mä niitä katsoin, niin oli suurin piirtein niin, että auditoi sitä järjestelmää, että jos tehdään huonoa, niin se auditoidaan se, että on tehty just huonoa sillä tavalla, kun on dokumentoitu huono. Kyllä. Voitaisiin ottaa seuraava yleisökysymys. Ideoita suomalaisen luonnon suojelemiseksi, sananvapaa. Ja tähän kenttään voi nyt lähettää myöskin sitten yleisökysymyksiä sieltä netin kautta, jos haluaa sellaisia lähettää. Mutta meillä oli muutama yleisökysymys tullut jo entuudestaan, niin mä voisin niitä käydä tässä läpi sillä aikaa, kun odotetaan tuohon niitä viestejä. Eli se oli se menti.com ja koodi oli 33007807. Niin käykää sinne laittamaan ideoita ja kysymyksiä. Ensimmäinen yleisökysymys, mikä tuli, niin miten voin yksilönä vaikuttaa lainsäädäntöön? Tähän jo vähän sivuttiinkin, mutta onko vielä lisäkommenttia? Kaikki taitaa katsoa minua. Mä annoin ehkä vähän niin kuin synkän kuvan siitä, mutta loppujen lopuksi se on aika yksinkertainen se järjestelmä. Se koneisto menee niin, että mitä on hallitusohjelmassa, niin niitä toimenpiteitä hallitus tuo sitten lainsäädäntö siihen suunnitelmaan, ja ne käytännössä, kun meillä on aina enemmistöhallitus, niin ne menee läpi. Miten sitten voi vaikuttaa siihen, että mitä sinne hallitusohjelmaan tulisi, niin silloin on tärkeää demokratiassa, että perehtyy puolueisiin, perehtyy heidän ohjelmissa, perehtyy ehdokkaisiin, ja silloin mun mielestä jokaisella puolueella pitäisi olla jo hyvissä ajoin niin kuin sellaiset tietyt asiat, mitä he hallitusohjelmaan tulee ajamaan. Toki kaikki ymmärtää, jos on monipuoluejärjestelmä ja monta puoluetta hallituksessa, niin ainahan ne on kompromisseja. Mutta että siitä saa ainakin semmoisen niin kuin jonkinlaisen kuvan sitten, että mitä se kyseinen puolue ja se edustaja tulee sitten ajamaan, että mitä siinä hallitusohjelmassa on. Mutta sen verran vielä, että hallitusohjelmiakin, nythän on poikkeuksellisen yksityiskohtainen ohjelma, minkä ymmärtää, koska se on aika sekalainen seurakunta. Mutta sitten monasti on myös aika lailla niin kuin väliäkin, jolloin siellä on enemmän sitä liikkumavaraa. No sitten voi joku varmaan tähän, että on niin kuin kansalaisaloitteita ja tämmöisiä lakialoitteita, mutta se on äärimmäisen harvinaista, että ne johtaa sitten lopulliseen ihan lainsäädäntöön. Ja, mutta yksilön tärkein keino vaikuttaa on se, että pitää yhteyttä poliittisiin päättäjiin ja tuo tiedoksi niitä ongelmakohtia ja asioita, joihin pitäisi puuttua, ja mahdollisesti myöskin ideoita, että mitä voitaisiin tehdä. Kyllä, ja mennä sinne paikallistasolle ja eri tasoille mukaan siihen työhön, mutta totta kai myös kansalaisvaikuttaminen, mutta mä en ihan tämmöiseen niin kuin huutoäänestysjärjestelmään kuitenkaan usko, että kyllä tämä edustuksellinen demokratia on varsin hyvä järjestelmä parhaimmillaan. Kyllä. Sitten seuraava kysymys, mikä tuli, tätäkin sivuttiin jo tuossa Haminan keissin yhteydessä. Auttaako päätöksistä ja ympäristöluvista valittaminen ja miten se tehdään käytännössä? No siis valittaminen auttaa. Eli siis esimerkkihän on tämä PASF-Harjavalta akkumateriaalitehaskeissi. Löytyy myös kaivospuolelta monta esimerkkiä. Eli sitten kun kansalaiset tai järjestöt on valittanut, niin sitten ne päätökset ovat muuttuneet. Ja paljon on myös tilanteita, Petra saat sanoa, missä kaivoksista on nyt kysymys, mutta esimerkiksi siellä on ollut siis kaivoksia, missä on näitä jätevesipäästöjä mallinnettu, laskettu väärin, ja niistä on sitten niin kuin kansalaisasiantuntijat huomauttaneet, niin niitä on sitten korjattu. Eli siis se on tehokas tapa vaikuttaa siis ympäristölupahakemuksiin ja vaikuttaa ympäristövaikutusten arviointiin. Tällä hetkelläkin on menossa esimerkiksi tämä Rajapalo kaivoksen YVA-menettely tuolla Rovaniemellä. Eli niihin kommentoimalla voi vaikuttaa. Ympäristölupahakemuksista mielipiteellä jättämällä voi vaikuttaa. Ja sitten tämä valitus on se viimeinen tie. Tässä Haminan keississä niin Vaasan hallinto-oikeudessa tulee päätös ensi vuoden alkupuolella, että mikä sitten on se oikeuden päätös näistä valituksista, niin sillä voi kyllä vaikuttaa. Ei se ole paras keino mun mielestä. Mun mielestä pitäisi pystyä vaikuttamaan ennaltaehkäisevästi, eikä missään nimessä tällaiset viivytykset ja valitushankkeet, ne ei ole yritysten etu, mutta ei ole myöskään kansalaisten etu, ei ole kenenkään etu. Ja raskaita prosesseja kaikille ja pitkiä. Niin, nythän yritetään tätä valitusoikeutta vähän rajoittaa, jotta saadaan nopeampi luvitus. Että se on semmoinen ristiriita, mikä tässä tällä hetkellä on. Joo, ja se on aika huolestuttava kehityssuunta. Täällä on hyvin tuollainen kysymys. Lisää julkisuutta. Onko äsken esitetty karttakuva Pohjoisen kaivoksesta julkinen? Kyllä on julkinen.
se voidaan halukkaalle toimittaa, ja jos osaat vaikka järjestäjästä sanoa, että mihin se kuva voi toimittaa, niin sitä saa kyllä käyttää. Tosin siitä puuttuu Kainuun kaivokset, se on, missä on Kainuun kaivoksetkin mukana. Joo. Voidaan laittaa vaikka sinne Uudenmaan keskustalaisten Facebook-sivulle se kuva, jos toimitat sen, missä on kaikki kuvatkin. Sitten tuolla oli tuommoinen kommentti. Mä haluaisin kuulla oikeastaan, ihan kun mä oon katsonut tätä yleisöä, ketä tässä, että haluaisiko täällä joku mikrofonin ja sanoa jonkun sanan tästä keskustelusta? Se oli seuraavaksi vuorossa tässä. Kommentoin tuon yhden kohan tuo, että ympäristöongelmia on myös paljon kaupungeissa, niistäkin pitää uskaltaa kertoa ja pyrkiä korjaamaan. Olen ihan täysin samaa mieltä. Ja jos puhutaan vaikka siis Itämeren näkökulmasta, niin esimerkiksi siis ihan siis hulevedet, mitä tulee kaupungeista tiivisrakennettuja asuinalueilla, niilläkin on merkitystä niin kuin rannikon vesistöjen tilan kannalta. Että on niin kuin paljon kysymyksiä, lähiluontokysymyksiä, ehdottomasti on paljon ympäristökysymyksiä niin kuin myös kaupungeissa, mistä oltaisiin voitu tänään keskustella. Kyllä, täällä oli Vesala vielä. Niin ihan, mä sotkennut tähän johdossa aina vika. Tuolla on tuo maininta, tulipalojen estäminen, ihan ehkä nyanssina, en tiedä tarkemmin taustaa, mitä siinä tarkoitetaan, mutta siis luonnon kannalta ja luonnon monimuotoisuuden ja erilaisten eliöiden kannaltahan on hyvä, että metsää sopivasti aina palaa, koska se tuo aina uusia lajeja. Se on tosi nopea. Oli mahdollista tutustua yhteen kohteeseen, missä oli tämmöinen hakkuukohde, metsihakkuukohde, ja sinne jätettiin tämmöisiä säästöpuita ja niitä poltettiin sitten ihan suunnitelmallisesti, ja siihen tulee todella nopeasti. Puhutaan siis nopeimmillaan tunneista, kun siihen tulee uusia, onko se oikea termi, pioneerilajeja, jotka tykkää niistä, että se tulipalo ei ole ollenkaan paha, kunhan se ei tietenkään sellaisia, mitä tuolla maailmalla nähdään, mutta oikeassa mittakaavassa niin ne on positiivinen juttu. Kyllä. Mä tässä luen nyt näitä kommentteja, mitä tänne on tullut. Outio puhukin tuosta hulevesien hallinnasta, asukkaiden kuulemisesta, lähiympäristön vaalimisesta. Ihmisille pitää kertoa faktoja, vaikka totuus on usein synkkää ja ikävää. Totuuden jälkeen alkaa vasta korjaaminen. Ympäristörikokset tutkintaan, virkavastuunkanto poliisille asti, kaivosvero Norjan malliin 76%. Onko tähän kommentoitava? No tietysti 0,6 on hirveän vähän, että siellä voisi olla enemmänkin, mutta tietysti ollaan nyt vähän niin kuin tavallaan hölmö, jos Norjaan vertaa, nehän on ollut todella fiksuja, kun ne on vielä sen niin kuin rahastoineet sen tuottonsa, että mä olen muutaman kerran miettinyt tuossa A-studioa katsellessa, että minkälaisia keskusteluja Norjan A-studiossa on taloudesta, mutta siellähän on se sillä tavalla, että ne ei saa käyttää sitä, vaikka siellä on satoja miljardeja rahastoissa, että ehkä en osaa tohon asiaan paljon verotukseen ottaa kantaa, se on politiikkaa tietysti sekin, mutta se mitä haluaisin sanoa tuosta, missä voi vaikuttaa. Nyt voi vaikuttaa kunnissa, koska tämä uusi kaivoslakihan on kunnat on ne, joissa se päätös tehdään, halutaanko kaivosta vai ei haluta. Siellähän on esimerkkejä nyt siellä Lapissa, niin kuin sieltä Hannukaisesta Kolarista, että ollaan kaivosmyönteisiä ja Kuusamossa, kun on tämä mikä Julmasuon kaivos siellä upeissa Oulankajoen, Kitkajoen maisemissa, niin siellähän ei haluta kaivosta. Ja se, että se kunnassa on, että mä melkein sanoisin, että keskustapoliitikoille pitäisi antaa niin kuin sitä tietoa siitä, että mitä ne on ne mahdollisuudet ja riskit ja vaikuttaa kunnissa. Joo, vielä muutama kommentti täältä ja katsotaan sitten, onko niitä yleisökysymyksiä ja sitten ruvetaan lopettelemaan. Luonnonsuojelualueiden ja kansallispuistojen erityissuojelu, tulipalojen estäminen, valvonta, vanhojen metsien suojelu, pohjavesien parempi. Se on jäänyt varmaan kesken, ei ole mahtunut ehkä enempää merkkejä siihen. Helsinki voisi lopettaa lumen ajamisen mereen. No varmastikin voisi. Vieläköhän siellä on myös näitä yhteisviemäreitä, jos on oikein ymmärtänyt, niin Joo, on valitettavasti. Luonnon monimuotoisuus on uhattuna niin päästöjen vuoksi, mutta myös ihmisen hyvänkin toiminnan vuoksi. Ei herätä ajatuksia sen kummemmin tai kommentteja.
jos tuolla salissakin 200 kysyy, että mikä on ihmisen hyvä, niin saa varmaan melkein 200 erilaista vastausta. Sehän toisaalta demokratiassa on idea, että on erilaisia ihmisiä. Kyllä. Oliko meillä täällä paikan päällä yleisökysymyksiä? Tuu tänne eteen vaan kysymään, niin saat mikrofonin, niin kuuluu sitten tuonne live-streaminkin. Joo, oikein mukava. Mä olen Hanne Lepokka, vanha kaivosharrastaja. Kuulun varmaan nykyään tähän vihreään kuplaan, jota myöskin vihervasemmistolaiseksi väitetään, mikä ei pidä paikkaansa. Mutta kiitoksia Peterille ja Outille ja tälle uudelle tuoreelle kansanedustajalle, jota ei ole kunnia aikaisemmin ollut tuntiakaan puheenvuorosta. Hyvinhän te linjasitte, että kaivoksista tulee päästöjä ja paljon ongelmia, joihin ei ole tarpeeksi puututtu ja luvat menevät läpi ja niistä joutuu valittamaan. Siis kaksi tietähän se on, niin kuin te olette tässä kertonut, että joko nämä yhtiöt tekisivät jotain vapaaehtoisesti tai sitten lainsäätäjä ja viranomaiset vaatii. Minä olen ollut aikanaan rakentamassa Sitran kanssa sitä vapaaehtoista tietä, että kaivokset tekisivät asioita paremmin. Ja 5 vuoden jälkeen totesin, että eiväthän ne tee, koska viranomaiset hyväksyvät eikä lainsäädäntö vaadi. Ja käytän tässä nyt aasinsiltana sitä, että 1960-luvulla Suomen vesistöt olivat todella pahasti pilaantuneet. Yli puolet suomalaisista, nämä helsinkiläiset mukaan luettuna, niin eli pilaantuneen veden äärellä. Lievestuoreet ja Kemiran silmättömät silakat Pori edustalla ja tämmöiset hallitsi niin kuin mediaa. Ja metsäteollisuus ja muu teollisuus ja kaupunkien jätevesiin laskeut oli sitä mieltä, että ei mitään voi tehdä, se on kallista ja sitä paitsi niin lainsäädäntö on ihan hyvä. Mutta sen jälkeen lainsäätäjä rupesi vaatimaan parempaa tehoa puhdistukseen ja rajat päästöjen asettamiselle. Ja mitä nyt on tapahtunut? Vedet on hirveän puhtaita. Ainakin kelvollisessa kunnossa nekin, niin kuin Kymijoki, jota on pahasti aikanaan metsäteollisuus pilannut. Eli kyllähän ongelma varmaan on siinä, että me kaikki suomalaiset kansanedustajat mukaan löytynä, me emme tarpeeksi vaadi kaivoksilta, emmekä tältä uudelta vihreältä teollisuudelta, vaan kuvittelemme, että se on niin kuin suuri luojan onni, että jos tältä joku metalli löytää, niin kyllä se pitää sieltä kaivaa esille viimeisen päälle, ja se kyllä niin kuin riittää. Eli nämä, mitä täällä Outi ja Petteri ihan hyvin linjasi, että kunnolliset tiivisrakenteet, niille mitä sinne kasataan, mieluummin kyllä zero waste kaivos olisi parempi, mutta jos on näin, tai sitten sellaiset päästömääräykset, että sinne veteen ei pääse niitä päästöjä, niin silloin on pakko rakentaa puhdistamoja, silloin on pakko rakentaa kiinnityslaitoksia, silloin on pakko tehdä jotakin, joten aamen. Minä uskon siihen, että näitä regulaatioita tarvitaan, ja luulisin, että tekin olette samaa mieltä, että kyllä sääntelyä pitää olla, muuten tämä homma ei hoidu. Kiitoksia siitä puheenvuorosta. Oliko täällä vielä muita yleisökysymyksiä? Mä tulen vaikka täältä suunnastakin. Kiitos. Ei minulla ole varsinaisesti kysyttävää, mutta kommentoitavaa. Kiitos hyvästä esityksestä tänään. Mä olen Kirsi Ferin ja olen pieni paikallispoliitikko tuolta Lohjalta. Tänään perehdyttiin tärkeäseen asiaan. Minäkin sain paljon tietoa, vaikka yritän tehdä töitä puhtaamman veden puolesta. Se, mistä meidän kaupunkilaisten pitää keskustella, me voidaan aina helposti puhua asioista siellä kaivoksissa ja ne, mitkä on siellä pohjoisessa, ja puhutaan sitten metsistä tai niistä isoista teollisuuslaitoksista, jotka on muiden mailla. Mutta meidän pitäisi keskustella myöskin rohkeasti siitä, että mitä meidän tekemille jätteille tapahtuu, ei pelkästään siellä kaatopaikalla, vaan mitä sille meidän vesijätteille tapahtuu. Mitä meidän jätevedestä puhdistetaan? Me tiedetään, että niitä vähän puhdistetaan, meillä on jäteveden puhdistuslaitokset, mutta mitä niistä puhdistetaan? Osaatteko te sanoa, mitä niistä puhdistetaan meidän jätevesilaitoksesta? Typpiä ja fosforia sitten koitetaan ottaa mahdollisimman tarkkaan. Satun olemaan Mikkelistä ja meillä on ainut Suomessa tämmöinen kalvopuhdistus, että se ottaa jo varsin hyvin, mutta ei tietenkään kaikki. Mikkelissä on se ainoa semmoinen, mikä vähän jo yrittää puhdistaa. Ja tekee tappiota muuten ankarasti. Varmasti. Mutta siis tosiasia on se, että jätevesistä puhdistetaan kiintoaines. Otetaan ne kakkareet ja kikkareet sieltä pois.
Sen jälkeen meillä on vähän tekniikkaa siihen, että me puhdistetaan sitä typpeä ja sitä fosforia pois, niin kuin sanoit. Mitä tapahtuu hormoneille, bakteereille, mikromuoville, kaikille raskasmetalleille? Mitä niille tapahtuu? Ei mitään. Me lasketaan ne meidän vesistöihin. Me lasketaan ne järviin, Lohjalla Lohjanjärveen, siihen ihan meidän uimarannan viereen. Mitä Espoossa tehdään? Espoossa se lasketaan mereen, ja jos se häiritsee rantaasukkaita, niin pistetään pitempi putki, että viedään se vähän kauemmaksi sinne seuraavien rantojen saaristolaisten haitaksi. Tässä on iso kenttä, mitä meidän pitäisi tehdä. Ei puhua pelkästään Itämeren päästöistä maatilojen osalta ja maatilojen fosforipäästöistä, vaan ihan oikeasti meidän omista jätteistä. Kiitos. Kiitos hyvästä puheenvuorosta. Meillä on selkeästi aihetta järjestää toinenkin ympäristöilta. Sitten, oliko täällä? Joo, kiitos ja kiitos, tulitte tänne Villiin länteen Espooseen. Tuossa oli aika ruusuiset kuvat tästä Espoosta Petterin puheenvuorossa ja MS-suosta ehkä, mutta nythän me ollaan tässä kilometri tuosta Helsingin aiemmasta pääkaatopaikasta, joka on tuossa Vermossa, ja siellä on 35 eduskuntatalollista jätteitä ja sen aikaiset 70-luvun teollisuusjätteet kaikki iloisesti sekaisin. Ja mä unohdin sanoa, että mä oon Espoon ympäristö- ja rakennuslautakunnassa on tuonne yhdistetty, että vasen käsi oikealle antaa lausuntoja ja ei toimi mielestäni lainkaan, mutta on siis Liike Nytissä, eli ei ole ideologisia rasitteita, vaan toimii faktapohjaisesti. Ja itse asiassa tulin tänne Niina Helistön, tai hän pyysi minua erään tämmöisen lappalaisen kaivosvastustusyhdistyksen puheenjohtajaksi, mutta mä kohteliaasti kieltäydyn aikarajoitteiden ja muiden syystä, mutta on hienoa, että olette tehneet työtä, ja me ollaan täällä Espoossa taas toisaalta tehty työtä muun muassa Itämeren puhdistukseen 10 vuotta tuossa Otsolahdella Tapiolassa tehty 100 tonnia on yli, mitä me ollaan sieltä rannasta pelkästään 3 kilometrin matkalta kerätty romua ja roinaa, ja se vaan siitä saisi pitkän oman tarinan, mutta osallistettu virkamiehiä, sanotaan näin. Mä oon tehnyt työelämää siellä, joka käyttää näitä verimetalleja, eli tietotekniikkateollisuudessa, siis Hewlett Packard Compaq, näin päin pois. Että tavallaan mä en ymmärrä tätä viherpesuteollisuus, mikä tässä nyt on, koska siellä ollaan niin kuin menty energiaa tehokkaammaksi ja pienemmäksi ja niin ja näin. Ja tietysti kännykät on niin kuin yksi, ja nyt sitten markkinoidaan datakeskusta puhtaana, kun se tai lämpövoimalana, kun se on niin kuin 30 astetta se hukkalämpö. Ja sitten tuodaan lämpöpumppuja sinne. Ja datakeskus Järvilehtoon, siis suolle. En ikinä veisi mitään bisneskriittistä niihin datakeskukseen, mutta otan vaan tästä esimerkkiä, että Fortumilla oli lämpökeskusvaraus siellä MS-suolla, mikä on kalliopohjalla. Ja sinne olisi voinut tehdä luolan sille datakeskukselle ja laittaa sen pumppulaitoksen sinne, niin ei, ne tuo sen sinne järven viereen tonne, en ymmärrä. Ja viherpesua. Mutta tämä on ollut mielenkiintoista kuulla, ja se on todella hienoa, että olette tehnyt siellä Haminassa. Mä kävin asuntomessuilla siellä suunnalla, niin Lovisassa ja niin kun käynyt siellä päin, mutta mahtavaa työtä olette tehnyt. Ja ihan mahtavaa, että meillä on ympäristövaliokunnassa, kun mä oon ymmärtänyt, että keskustalla on ollut semmoisia, miten mä sanoisin, kaivosmyönteisempiä henkilöitäkin siellä aikaisemmin, niin, ja Hannele Pokka on tehnyt mahtavaa työtä. Meillä on kesäpaikka siellä Kemijoen varressa, siellä kuuluisan Sierilän mutkassa, ja siellä nyt luojan kiitos, ne lietteet on siellä, mitä on niin kuin veden vatkaamisen aikana tuotu, mutta nyt ehkä se ei tällä kertaa tuukkaa sitten se voimalaitos sinne. Mutta ehkä ne padot sitten ottaa sitä kaivossakkaa vastaan, kun niitä on 16. Lopetan tähän, kiitos. Kiitos, on hyvä kuulla, että tämä asia todellakin yhdistää yli puolueen rajojen. Itse asiassa tuolla puolella taisi olla ensin kysymyksiä. Joo, otetaan ensin. Joo, Timo Huhtala, kysymyksistä tiedän, mutta tässä on ollut hyviä kommentoijia. Nämä säännökset on usein verbaalisia ja sitten niistä usein puuttuu niitä numeerisia arvoja, niin kuin tässä päästöasioissakin, niin siinä se ongelma on, että ei kaikkia voi niin kuin verbaalilla hoitaa.
hoitaa. Ja kun laki antaa verbaalisen ilmaisun, niin sitten se on vapaa se kenttä siellä, että mitä se tarkoittaa. Ja sitä yritetään sitten suitsia asetuksilla. Sitten oikeuslaitoksella on tärkeä merkitys tässä, että kyllä niitä korkeimpia oikeuksia tarvitaan sen takia, että niissä usein sitten linjataan niitä asioita, joita eduskunta ei ole jostain syystä linjannut tai uskaltanut linjata. Siellä sitten sanotaan, että mitä se tarkoittaa. Sitten tuo valvonta on semmoista, niin sitä tarvitaan. Meitähän valvotaan ihan pienissäkin asioissa, nopeusrajoituksissa. Se on niin kuin tietysti elämän ja kuoleman asia, mutta sitten kaikissa pienissäkin asioissa, kyllä sitä suurissakin asioissa tarvii sitä valvontaa. Mutta tässä on se pieni ongelma, että pitäisi olla joku, joka valvoo, että se resurssiasia on sellainen. Kaivosteollisuus, siinähän on ollut se ongelma, että kun Suomessa ei ole rahaa, näinhän sanotaan, että tarvitaan näitä kansainvälisiä, joilla on rahaa, että sitten sieltä niitä tulee, mutta ne usein toimii kansainvälisiin säännöksiin ja sitten operoi sillä kentällä. Ja sitten sieltä haetaan ensin, mistä saa niin kuin edullisemmin lasketaan, mutta kyllä ne Suomeenkin joskus tulee. Ja sitten tässä tulee nämä ongelmat. Muistaakseni Outi sanoi joskus, että Ruotsissa on annettu lupaehdosta raja-arvot tässä näissä, ja vaikka tämä meidän insinööri, minäkin olen, niin sanoi, että siellä on niin huono, mutta siellä on niin lupaehdossa uskallettu sanoa raja-arvoja. Ja Suomessa ei uskallettu. Joo, tuo oli hyvä, mitä sanoit, niin eli Ruotsissa on siis, tarkoittaa tätä niin akkumateriaalitehtaan tälle natriumsulfaatille on raja-arvo, esimerkiksi Northvoltin ympäristöluvassa, mutta sitten taas kaivospuolella ei ole niitä, mutta tavallaan akkumateriaalipuolta säädellään Ruotsissa paremmin ja siellä me osataan myös tehdä siitä lannoitetta siitä jätteestä. Joo, vielä viimeksi ja ensimmäiseksi, kun Hannela Pokka sanoi, että mitä on tehty, niin paljon on tehty, mutta kun uusia tulee, tämähän on maailman ihan rajaton näissä asioissa, että tässä mäkin monta kertaa ihmettelen, miksei tätä ole jo hoidettu. Mutta joka aikakautena, mäkin muutaman vuoden on ollut elänyt ja samaten Hannele, niin joka aikana on sama tilanne, että miksei tätä ole jo tehty. Että se on niin kuin, että kuitenkin optimisti pitää olla. Se on niin kuin tässä. Siihen ei saa niin kuin masentua ja sitten lopettaa siinä, että tämä riitti. Hyvä. Kiitoksia paljon. Oliko tässä vielä yleisökysymyksiä? Täällä oli yksi. Mä sanon tässä välissä, että tuolla ruudulla näkyy meidän viimeinen yleisökysymys. Kannattiko osallistua? Käykääpä vastaamassa. Se oli se menti.com ja koodi oli 3300 7807 ja sitten tulee viimeinen yleisöpuheenvuoro. Joo, kiitoksia. Eli Tuomo Suihkonen, Keskusta Uudenmaan piirin puheenjohtaja ja keravalainen kaupungin valtuutettu ja opettajataustana. Eli haluan kiittää lähinnä niin järjestäjiä, Uudenmaan keskustan naisia ja Espoon keskusta ja sitten meidän asiantuntijavieraita Peetteriä, Outia, Vesa-Mattia ja Susannaa Juonosta. Eli on erittäin hieno ollut kuulla asiantuntevaa puhetta meidän ympäristöstä ja kyllähän keskusta haluaa olla ympäristön puolella ja itsekin mekin ollaan puoluehallituksessakin, niin yritetään pitää näitä asioita pinnalla ja haluan kiittää myös Outia siitä, että tuon Itämeren puhtauden puolesta ollut monella tavalla esillä ihan mediaa myöten. Lämmin kiitos teille kaikille ja Vesa-Matti hyvin kiteytti sen, että kun puhutaan tästä vaikuttamisesta, että miten kannattaa vaikuttaa, niin kyllä se on niin kuin tämä yhteistyö, eli kaikki yhdessä, niin me kaikki voimme yhdessä vaikuttaa. Kiitos myös Hannelelle asiantuntevasta kommentista. Kiitos. Kiitoksia yleisölle aktiivisuudesta ja kommentoin tässä vielä sen verran, että kaivosmyönteisyys tai vastaisuus ei ole tässä nyt ollut se agendan ydin, vaan nimenomaan se, että yritystoimintaa me tarvitsemme, mutta me halutaan sen olevan vastuullista. Viimeisen yleisökysymyksen tulos on
aika mykistävän yksiselitteinen. En ole koskaan saanut tällaisia tuloksia. Joo, selkeästi meidän kannattaa tämmöisen aiheen piirissä kokoontua tulevaisuudessakin, jos 100% tyytyväisyys on yleisössä. Hieno juttu. Mä toivon, Mä toivon, että yleisö sai tästä nyt jotakin uutta irti ja samaten sitten meidän asiantuntijat sai kommenteista jotakin lisäterveisiä. Sä sitkeästi käytät musta sitä asiantuntijaa. Joo, mä pidän sua asiantuntija, sä oot vaikuttamisen asiantuntija, sovitaan niin. Että voi eteenpäin viedä sitten, jos ja kun niitä mahdollisuuksia tulee. Ja kyllähän me pidämme näitä asioita mielessämme, vaikka ei nyt hallituspuolueena tällä hetkellä niitä päästäkään edistämään. Tässä vielä viimeisenä slaidina muistuttelen vähän siitä aidosta ja alkuperäisestä Vihreästä liitosta. Eli tässä on keskustan vaalimainos 80-luvulta. Ota vastuu huomisesta, keskusta, Vihreä liitto elämän puolesta. Ja mä luulen, että tämä on ihan yhtä ajankohtainen tänäkin päivänä kuin silloin aikanaankin. Kiitoksia tuhannesti. Hyvää loppuiltaa kaikille.